Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tänään puhutaan, en puhu yksin vaan, puhutaan ihan porukalla. Mieluummin. Tänään puhutaan energiakriisistä. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä, Jukka ja Heikki Keskiväli jo toista kertaa. Sä oot ollut meillä kerran aikaisemmin, olit joulujaksossa puhumassa kaiken näköisestä oikeastaan omasta sijoitusfilosofiasta ja näin, mutta tänään, koska sä oot energia-alalla ollut jo pitkän aikaa duunissa, niin puhutaan energiakriisistä, koska me ei Jukankaan olla todellakaan mitään energiaeksperttejä, niin hyvä, että saadaan joku tietäjä paikalle. Todellakin, ja mielenkiintoista nimenomaan siinä mielessä, että Heikillä on kokemusta energia-alalta 10 vuotta, yli 10 vuotta, ja osaat nivoa ton vaikean kriisitilanteen myös tälleen osakesijoittajan näkökulmasta varmasti helppo ymmärteiseksi paketiksi, jotta mekin ymmärretään, että mitä tästä nyt pitää osakesijoittajana olla mieltä. No ensinnäkin kiitos kunniasta. Aina kun jotain erikoista tapahtuu, niin kunnia olla paikalla. Viimeksi oli tosiaan joulu ja nyt sitten energiakriisi. Ja katsotaan, mihin keskustelu vie. Että tosi kiva olla keskustelemassa näinä ihan äärimmäisen mielenkiintoisina aikoina, että sellaisia todella eletään. Joo, tosiaan voitaisiin lähteä ihan perusteista liikenteeseen, eli lähdetään siitä, että puhutaan vaikka siitä, että miten energiahinnat muodostuu, mikä se on se tilanne tällä hetkellä Suomessa ja Pohjoismaissa, ja sitten valutaan vähän etelämmäksi Eurooppaan, koska siellä se kriisi taitaa olla pikkasen akuutimpi vielä tällä hetkellä kuin täällä Pohjois-Euroopassa. Sitten tarkastellaan sitä energiakriisiä sijoittajan näkökulmasta ja tämmöisellä agendalla liikenteeseen. Mutta jos tosiaankin lähdetään ihan perusteista ja katsotaan tämmöistä karttaa, että mikä se on se päivän hinta sille sähkölle, niin nähdään, että ne sähkön hinnat vaihtelee aika paljon, ja tässä kartassa ehkä nyt on aika tasapainoinen toi hinnoittelu, että on nähnyt semmoisiakin päiviä, kun ne hinnat on todella erilaisia eri alueilla, jopa saman maan sisällä, ja esimerkiksi Norjassa ja Ruotsissa usein on huomannut toi Pohjois-Ruotsi ja Pohjois-Norja, niin siellä se sähkön hinta on huomattavasti edullisempi kuin sitten taas etelämpänä. Niin mistä nämä tämmöiset näinkin isot erot alueellisestikin maiden sisällä johtuu? Joo, tässä on aika erinomainen kattaus nyt montaa eri asiaa, mistä lähtee liikkeelle. Eli tosiaan sähkökysyntä ja tarjonta pyritään aina matchaamaan eri toimijoiden kesken näillä niin sanotulla hinta-alueilla, jotka tähän on pilkottu. Tuolla ihan vasemmalta löytyy tuommoinen luku kuin systeemihinta, eli system price, joka nyt tässä tapauksessa on 295. Mutta se on ehkä syytä huomata, että vaikka tuohon viitataan usein, niin se ei ole mikään todellinen hinta, mitä kukaan varsinaisesti sähkön käyttäjä maksaa. Et nämä aluehinnat on sitten niitä, mitkä koituu kullekin käyttäjälle. Eli tosiaan Nord Poolissa tapahtuu sellaista markkinamatchaamista, missä ne, ketkä haluaa kuluttaa sähköä, niin tekee oman ennusteensa aina seuraavalle vuorokaudelle, niin sanottu day ahead markkina. Ja sitten myöskin ne, ketkä tarjoaa sitä sähköä, niin tekee vastaavasti, että no tähän hintaan voidaan näin paljon sitten sähköä tarjota kulutettavaksi. Ja sitten kun nämä kaksi käyrää pistetään yhteen, niin saadaan sitten se piste, jossa kysyntä ja tarjonta jollain tietyllä hinnalla täsmää. Ihan samaan tapaan kuin vaikka pörssissä kun ostetaan ja myydään osakkeita, niin ihan vastaava toimintaperiaate enemmän tai vähemmän. Ja kuten tästä nähdään, niin vaikka äärimmäisempiäkin esimerkkejä hinta-alueiden välillä on nähty, mutta kyllä tässäkin jo nähdään, että täällä on Pohjois-Norjassa on 14 euroa hinta, siinä missä Suomessa se on vajaa 400, Ranskassa yli 400. Eli nämä erot just syntyy siitä pääsääntöisesti, että esimerkiksi Norja, Ruotsi, vahvoja vesivoima-alueita, eli jos sulla on hirveästi keskittymää vesivoimaloille, jotka on tyypillisesti päästöttömänä ja tämmöisenä joustavana tuotantomuotona, niin on niin kuin suhteessa paljon edullisempaa kuin vaikka fossiiliset, niin se näkyy sitten siinä aluehinnassa. Siinä missä sitten, jos fossiilinen tuotantomuoto, mikä nyt etenkin nykytilanteessa on varsin hintavaa, niin jos se on sitten se määräävä tekijä, niin se sitten nostaa aluehintoja siellä, missä se on nyt tässäkin näkyy korkea. No miksi nämä
aluehinnat sitten on tällaisia, niin se johtuu siitä, että jos meillä olisi täydellinen sähköverkko, että sähkö on siinä mielessä vähän inhottava tapaus, että se kulkee valonnopeutta piuhoja pitkin, ja käytännössä sulla pitäisi olla koko ajan balanssi kysynnän ja tarjonnan välillä, ja sitten jos se häiriintyy liian suuresti siitä halutusta rangeista, niin voi sitten tapahtua tällaisia ikäviä tapauksia, niin kuin vaikka sähkökatko tai muuta, ja pitää olla sitten tällaisia fyysisiä vakauttamismekanismeja, jolla se saadaan se homma toimimaan. Meillä on äärimmäisen hyvä verkko Pohjoismaissa, ihan huippulaatua, Suomessakin kuinka hyvin se toimii, mutta verkoissa on hirveästi pullonkauloja, eli esimerkiksi jos Pohjois-Norjasta tuo vaikka vesi- tai tuulivoima, joka siellä nyt kovasti niin kuin tuottaa edullista sähköä, niin sen siirtyminen sitten muualle Eurooppaan ja Pohjoismaihin, niin ne sähköpiuhojen pullonkaulat aiheuttaa sen, että kaikkea ei saada sieltä ulos, jolloin osa siitä tarjonnasta jää sinne alueelle, missä kysyntää ei välttämättä ole, ja sen takia se jää matalemmaksi hinnaksi, kun taas sitten toisaalla päädytään maksamaan vähän korkeampaa hintaa. Joo, ja tosiaankin toi on aika iso ero näin alueellisestikin, jos miettii vaikka ihan Pohjois-Norjaa ja sitten Etelä-Norjaa, niin onko se niin kuin, nykyteknologialla niin kuin mahdotonta rakentaa semmoista infrastruktuuria, mistä olisi helpompi tasapainottaa ja jakaa pidemmällekin, vai mikä se on se pullonkaula siinä? No ehkä yksi sellaisia isoja havaintoja, tosiaan niin kuin introssa mainittiin, niin vuosikymmen on nyt itsellä työkokemusta energia-alalta ja oma tausta energiatekniikan DI. Aikanaan kun yliopistossa koulun penkillä sieltä siirtyi työelämään, niin ajattelin, että ainoa tapa, jolla voi luoda arvoa niin kuin tässä skenessä on, tai tällä teollisuuden alalla on se, että luo jotain uutta ja superinnovatiivista ja keksiä joku uusi, mielessä kaikki nämä superkeksijät historiasta, että täytyy jotain mullistavaa lyödä niin kuin pöytään, että homma paranee. Mutta itse asiassa ne on tosi käytännönläheisiä ne haasteet. Otetaan vaikka nämä siirtoverkot esimerkkinä. Saksa on esimerkkitapaus siitä, miten näinkin yksinkertainen asia voi törmätä aika isoihin ongelmiin. Puhutaan niin sanotusta NIMBY-efektistä, eli se, että sulla on hirveä tarve energiajärjestelmän vinkkelistä rakentaa paljon verkkoja, mutta sitten sulla on hirveästi alueita, jossa maanomistajat tai asukkaat tai muut tahot tai järjestöt vastustaa sitä, että ei saa rakentaa tähän, että rakentakaa jonnekin muualle. Niin tällaiset tuo jo lupaprosesseihin 3, 5, ehkä jopa 10 vuotta, tai ne saattaa estää kokonaan nämä hankkeet. Niin nämä on kuitenkin vuosikymmeniä kestäviä prosesseja, niin näitä asioita pitäisi haluta silloin, kun asiat toimii. Että sitten on jo vähän niin kuin lurahtanut pöksyyn tavallaan, jos näitä asioita aletaan ottaa tosi vakavasti silloin, kun homma ei toimi. Et se on vähän sama kuin likviditeetti pörssissä tai happi tässä huoneessa, että jos meillä on huolta sen hapen riittävyydestä, niin kannattaa olla huolissaan silloin, kun sitä vielä on, eikä silloin, kun me aletaan huomaamaan, että hei, nyt joku on niin kuin pielessä. Että se vie niin pitkän aikaa ratkaista se ongelma, niin se ei ole niin kuin, toki on tällaisia niin kuin firmoja, jotka keskittyy parantamaan sitä teknologisesti, mutta totta puhuen ei se vaadi sitä. Se vaatii sitä, että me pystyttäisiin hirveän nopealla aikataululla tekemään isoja infrahankkeita siten, että se yhteiskunnallinen tahtotila mahdollistaa sen nopealla aikataululla viiveettä, koska sitten ne hyödyt on aika valtavia, jos siinä onnistutaan. No meillä täällä Suomessa niin on toi niinku hinta selkeästi korkeampi kuin vaikka tuossa niinku länsinaapurissa. Niin minkä takia se on näin, että miksei meillä ole esimerkiksi tuolla pohjoisemmassa halvempaa sähköä, että onko meillä jotenkin vaan huonommat diilit sitten norjalaisten kanssa, kun sieltä varmaan vuonoista saa hyvin sitä virtaa, vai mistä se johtuu, että meillä on koko Suomeen vaan toi niinku kehnompi hinta kuin mitä sitten tuossa lännessä? Ihan vastaavasti tosiaan niin kuin muissakin Pohjoismaissa, vaikka Norja ja Ruotsi, niin nähdään, että ne, missä on isoja asutuskeskittymiä, paljon urbaania kaupunkia, paljon kulutusta, teollisuutta, niin siellä se kulutus tuppaa olemaan suurempaa, ja sitten taas siellä, missä se sähkö tuotetaan, niin se on edullisempaa. Suomessa vastaavaa voisi kuvitella olevan esimerkiksi nyt, kun tuulivoima kasvattaa markkinaosuuttaan sähkön tuotannossa, niin ei se suinkaan tule niin kuin pääkaupunkiseudulle. Se tulee jonnekin ihan muualle, rannikkoseudulle erityisesti, tuonne Oulun suunnalle ja siitä alaspäin länsirannikkoon, niin valtava isoja kehitysaskeleita siihen suuntaan, että saadaan enemmän tuulivoimaa. Suomi on erinomainen paikka tehdä tuulivoimaa, niin kuin Pohjoismaat muutenkin. Niin siitä on keskustelua ollut, että olisi niin kuin Suomen sisälläkin jakoa näihin alueisiin, mutta tämä nyt on vaan se tilanne, jossa ollaan. Nämäkin on vähän sitten sellaisia keskusteluja, että sitten
sääntely vaikuttaa ja se ei ole niin kuin varmasti hetkessäkään päätettävissä, että näin tapahtuu, mutta se on ihan validi kysymys, koska muutkin kysyy sitä ja se on tavallaan keskustelussa, että mitä hyötyjä tai haittoja siitä voisi olla, mutta ainakin se niin kuin yksinkertaistaa asioita, että se on näin. Ja sitten taas toisaalta niin voisi kuvitella, että jos sama hinta on koko Suomessa, niin Suomen sisällä se siirto toimii varsin mallikkaasti, että sitä sellaista pullonkaulaa ei synny samaan tapaan kuin vaikka Norjan tai Ruotsin sisällä, niin silloin ehkä se tarve myöskin niille omille hinta-alueilleen on vähäisempi. Mutta ihan validi pointtia voi olla, että 10, 20, 30 vuotta eteenpäin niin tilanne voisikin olla eri. Ja jos palataan vielä siihen ihan juurisyyhyn, että minkä takia nyt vaikka pelkästään Suomessakin energiahinnat on näin korkeat ja sähkön hinta on moninkertainen verrattuna vaikka vuoden takaiseen? Joo, eli syy, minkä takia Suomessa esimerkiksi nyt tässä tapauksessa tämä toteutunut hinta on piirun verran yli 366 €, niin se hinta määräytyy aina sen viimeisen tuotantomuodon mukaan, joka siinä kysynnän ja tarjonnan tavallaan risteämiskohdassa on se määrittävä tuotantomuoto. Eli vähän niin kuin kapitalismissa muutenkin, niin halutaan, että hintasignaali antaa aina markkinalle sen tiedon, että halutaanko lisää vai vähemmän jotain. Ja tässä tapauksessa jos kulutus olisi niin alhaista sähkölle, että ei tarvittaisi mitään muuta kuin vesivoima tai tuulivoima tai ydinvoima, niin hinta olisi takuulla varmasti jotain muuta kuin mitä taululla nähdään. Mutta tilanteessa, jossa pitää tuoda ehkä muista maista sähköä, mikä Suomen tapauksessa niin pätee varsin usein, että nojataan muihin Pohjoismaihin, niin sillä on tietysti yksi mahdollisesti hintaa kohottava vaikutus, ei aina, mutta näin voi olla. Ja sitten myöskin se, että jos Suomessa pitää käyttää fossiiliseen tuotantomuotoon, vaikka maakaasuun tai öljyyn tai kivihiileen pohjautuvaa sähkön tuotantoa, niin jos se on se viimeinen peluri, joka tulee tuottamaan sitä sähköä, koska kulutus sitä edellyttää, niin silloin he asettaa sen hinnan ja sitten ne muut tuottajat tavallaan kaikki saa sen saman kohtelun siltä markkinalta. Kaikki saa sen saman hinnan, ketkä sille markkinalle on osallistunut. Eli se ei mene siten, että kukin saa sen oman tarjouksen mukaan, vaan se on aina siinä kyseisessä risteyskohdassa pätevä hinta. Eli viimeinen sisään tuleva tarjoaja, joka hyväksytään mukaan, määrittää sen hinnan. Ja jos vielä pikkasen tarkennetaan niin mitä tässä viimeisen vuoden aikana on sitten tapahtunut, että sähkön hinta on raketoinut niin vahvasti? Jes, eli tässä taas on syytä pitää mielessä, että kaikki hyödykkeet, erityisesti mitkä liittyy energiaan laajemmin ja sitä kautta myöskin kaikkiin teollisuuksiin, eri teollisuuksiin, niin ne nivoutuu hyvin vahvasti toisiinsa. Eli sähköhän on pitkälti lopputuote. Toki jos sä tuotat sen uusiutuvilla, vaikka vesi- tai tuulivoimalla, niin sulla ei ole mitään hyödykehintaa, joka vaikuttaisi siihen lopputuotteeseen. Tuulelle ei ole, niin kuin tuulelle itsessään ilmavirralle ei ole hintaa missään, joten se ei vaikuta varsinaisesti siihen lopputuotteen hintaan tai vedelle niin kuin samaan tyyliin. Mutta jos sulla on vaikka hyödykkeenä maakaasu, öljy, kivihiili, ja sen markkinahinta syystä tai toisesta vaikka nousee 10, 20, 100-kertaiseksi, tai vaikka puoleen, ihan kumpaan suuntaan vaan, niin sillä on välitön vaikutus sitten siihen, että mitä maksaa sähkön tuotanto, jos sä nojaat siihen hyödykkeeseen. Sehän on, jos sä teet bisnestä, niin totta kai, kun sä ostat jotain tuotetta, jonka sä tarvit, niin jos sen hinta on 100-kertainen, niin silloin se sun lopputuotekin on luonnollisesti kalliimpi. Muutenhan sä otat siihen aika pahasti duffeja, ja sä et niinku kapitalismin sääntöjen mukaan, niin sä et sitä halua ehkä siinä tilanteessa tehdä, jolloin sä skippaat sen. Mutta jos markkina antaa riittävän signaalin, niin silloin sä ostat vaikkakin kallista fossiilista, teet sitä sähköä ja sitten sitä kautta niin se hinta on sitten korkeampi, joka toteutuu. Tässä on aika hauska semmoinen tilanne nyt päällä, että tietyissä fossiilisissa hyödykkeissä, niin se sähköntuotantokapasiteetti on itse asiassa tosi rajallista, mikä on johtanut aika isoihin tämmöisiin eroihin, ja mä käytän öljyä nyt esimerkkinä. Öljy on tyypillisesti helppo, totta kai sitä käytetään liikenteessä valtavasti, mutta sen lisäksi öljyä käytetään myöskin lämmityksessä. On öljylämmitteisiä taloja ja on myöskin lämpökattiloita isoissa järjestelmissä, mutta harvemmin öljystä tehdään nykyään enää sähköä. Et se on ehkä sellainen, mistä on etenkin Pohjoismaissa luovuttu
Niin se on johtanut oikeastaan nyt siihen, että, ja se ei ole pelkästään Pohjoismaissa, vaan myös kansainvälisemmin, niin se on johtanut siihen, että sanotaan, että jos öljybarrelin hinta on noin vaikka, heitetään nyt 100, ihan vaan pyöreä luku, niin öljybarrelissa on 1,7 megawattituntia energiaa. Mutta nämä sähköhinnat, mitä me nyt niin kuin nähdään markkinalla, niin se sama voisi tarkoittaa sitä, että öljybarrelin hinta olisi niin kuin $1,000 barreli, eli 10-kertainen. Eli käytännössä, jos sulla on mahdollisuus ottaa sisään öljyä, tehdä siitä sähköä, niin se on niin kuin äärimmäisen kannattavaa, koska sähkö antaa öljybarrelille hinnaksi $1,000 ajoittain, mutta se maksaa vaan 100 sen. Ja tämä on esimerkiksi se syy, minkä takia Ruotsissa on esimerkiksi valtava sähköntuotantoyksikkö, joka on nyt pitkän tauon jälkeen pärähtänyt käyntiin, koska se on niitä harvoja yksikköjä, jotka pystyy niinku hyödyntämään tätä arbitraasia tässä välillä. Et sinällään kapitalismi toimii, mutta siinä on niinku selkeitä vajeita, niin kuin ollaan huomattu näistä markkinahäiriöistä, jotka on sitten jossain määrin eri asia, mutta nivoutuu tähän samaan kokonaisuuteen. Ilmeisesti niin kuin vihreän siirtymän takia sitten nämä on vaan tämmöisiä vararatkaisuja, että sen takia näitä ei pyöritetä koko ajan vai tätä öljysähköhommaa vai? No sinällään kaikki fossiilinenhan on haluttu ajan yli siirtää syrjään. CO2 on tietysti yksi, mutta sitten myöskin pienhiukkaspäästöt on niin kuin toinen. Ja sitten myöskin kyllähän viime vuosikymmeninä hintasignaalit on antanut sen viestin, että älkää pitäkö niitä päällä, koska se ei kannata. Mutta sitten se on ollut myöskin kysymys, että suljetaanko ja lakkautetaanko ne kokonaan vai jätetäänkö ne vähän niin kuin varalle jemmaan pahan päivän varalle. Niin se on hirveän hyvä, että kaikkea ei ole lähdetty romuttamaan kokonaan, koska se on vähän niin kuin yksisuuntainen ovi. Sä et enää saa niin kuin, ei ole enää undo-nappulaa samalla lailla Ctrl-Z niin kuin vaikka Wordissä tai Excelissä, että nyt meni mokaamaan koko mallin. Niin silloin on tietty kustannus jättää niitä pystyyn, näitä laitoksia, mutta sitten taas se hyöty, mikä siitä on pahan päivän varalle, voi olla aika mittaamaton. Mutta sinällään niin kuin yksinomaan, kuulee paljon, että vihreä siirtymä yksinään olisi niin kuin vastuussa tästä kaikesta, mutta sinällään rakentavaan keskusteluun se ehkä jää vähän puolitiehen, että siinä on niin monta eri päätöstä, jotka vaikuttaa kaikkeen. Osa niistä on hyviä, osa ei, mutta ehkä jos ottaa yhden sellaisen, mikä nyt ei ole ollut kovin hyvä päätös näin niin kuin jälkiviisautena, niin se, että Fukushima-katastrofin jälkeen Saksa päättää lakkauttaa esimerkiksi ydinvoimaa, niin sen ei tietenkään ole tässä tilanteessa niin kuin, kaikki huomioiden, niin ei ole vaikuttanut kovin fiksulta päätökseltä. Niin se on niin kuin yksittäistapaus, jossa voidaan olla varmasti aika yhtä mieltä siitä, että se ei ole, tai ainakin valtaosa on varmaan aika samaa mieltä siitä, että se ei ole ehkä ollut se kaikkein paras. Mutta muuten siellä on aika paljon enemmän nyansseja kuin ehkä tuohon liittyen. Ja yleisesti varmaan se niin kuin poliittinen virhe on ollut se, että Eurooppa ei ole energia itsenäinen siinä mielessä, että Eurooppa käyttää enemmän energiaa kuin mitä se itse tuottaa ja on siten niin kuin riippuvainen osittain muiden sille myymästä energiasta. Ja nyt ollaan siinä tilanteessa, että kun Venäjältä sitä energiaa ei tule, niin Euroopalla ei ole tarpeeksi energiaa ja sen takia osittain ainakin ne hinnat nousee näin rajusti. Se on just näin, ja haasteena tässä on vähän sama kuin sijoittamisessakin, että ihmisten aikajänne joskus voi olla vähän niin kuin, riippuu tietysti tyylistä, mutta voi olla vähän vaarallisenkin haittaavan lyhyt suhteessa, mitä tarvitaan. Et kun energia-asioita tehdään, niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin noihin siirtoverkkoihin liittyen, voi olla, että menee helposti vuosikymmen, että siitä, että sä päätät jotain, niin vaikka sä teet ihan kaiken, mutta sun täytyy kuitenkin noudattaa lakia, sä et voi vain jyrätä jengin niin kuin tonttien läpi ilman mitään keskustelua, dialogia, korvauksia tai jotain neuvottelua, mitä ikinä. Niin kun sä noudatat lakia ja teet tällaisia isoja infrahankkeita, oli se voimalaitos tai siirtoverkot, niin voi olla, että menee vuosikymmen. Niin siinä aikana sulla on hallitukset vaihtunut yhdestä toiseen. Niin se on hirveän haastavaa, että ihmisten pitäisi ja politiikassakin pitäisi olla sellaisia tiettyjä lainalaisuuksia, joista ei luovuta jokaisen vaalikauden jälkeen. Ja sitten jokainen maa vielä tekee sitä omaa juttuansa. Niin se on niin kuin ollut vaan itse harmillista nähdä, että jos se on hirveän poukkoilevaa se tekeminen ja ei ole mitään ennakoitavuutta, niin miten sä niin kuin pystyt olemaan rakentava osa sitä yhteiskuntaa, jos kaikki mitä sä teet on 80 vuodeksi, 50 vuodeksi, ehkä jopa pidemmäksi aikaa,
jos 4 vuoden välein tulee joku hirveä suunnanmuutos tai joku uusi trendi tai muuta, niin se on hirveän tärkeää, että tollain niin kuin pitkän aikavälin näkyvyys on, koska jos sitä ei ole, niin sit sä aloitat ison rahan hankkeita, rullaat takaisin, aloitat taas jotain toista, no sit muuttuu taas mieli, ja sit sä oot vähän semmoisessa soutaa huopaa, ei ole selkeät suuntaa siinä, niin se voi olla tosi niin kuin kokonaisuuden kannalta yhteiskunnallisesti aika haitallista. No nyt on varmaan myös poliittista tahtoa ehkä enemmän kuin tässä sun energiauran aikana on ollut sille, että oltaisiin tätä itsenäisempiä energian suhteen, energiatuotannon suhteen ja kauan tässä nyt menee, kunnes ollaan semmoisessa tilanteessa, että tämä energiakriisi alkaa helpottamaan. Et tietysti energiatarve on kaikista suurinta talviaikaan Euroopassa, mutta miltä näyttää sitten vaikka se seuraava talvi, eli se 2023-2024 talvi sitten? Ehditäänkö siihen mennessä tekemään mitään nopeita ratkaisuja, jotka helpottaisivat sitä tilannetta sitten tuolle seuraavalle vuodelle, vai onko tässä nyt kyseessä niin kuin, ei tämmöinen niin kuin hetkellinen kriisi, vaan oikeasti niin kuin pitkäaikainen kriisi, joka voi niin kuin rapauttaa tätä Eurooppaa talousalueena noin yleisemminkin? Joo. Jos pureutuu oikeastaan ihan siitä, mistä lähdit liikkeelle, että omavaraisuuteen nyt on paljon enemmän keskitytty, niin ehkä siihen semmoinen, että täysin omavaraisuus ei välttämättä mun mielestä ole suinkaan niin kuin tavoittelemisen arvosta. Ja siitä on esimerkiksi kollegat on arvioinut 6-5 vuotta sitten niin kuin laskennallisesti, että kun meillä on tämä pohjoismainen markkina-alue, jossa normaalioloissa tilanne toimii niin kuin tosi hyvin, niin me ollaan hyödytty siitä, että edullisempaa vesi- ja tuulivoimaa tulee Norjasta ja Ruotsista meille Suomeen. Niin se on niin kuin laskennallisesti on niin kuin, oliko 10 miljardia enemmän niin kuin ne hyödyt, mitä sähkön kuluttajat on siitä, että hyötyneet kukkaroillaan, että silloin kun asia on toiminut niin kuin pitää ja sieltä maista, johon on voinut luottaa, niin sitä sähköä on edullisesti tullut, niin ne hyödyt on ollut niin kuin ihan valtavia. Mutta se ongelma syntyy just siinä, että jos sä luotat vääriin tahoihin, niin kuin nyt tässä on käynyt, että ikään kuin, Venäjän kaltainen iso valtio kuitenkin, jolla on koko Eurooppaan niin massiivisia vaikutuksia, niin ehkä keneen luottaa on suurempi kysymys kuin se, että kannattaako ja pitääkö olla täysin omavarainen, koska se vasta kallista niin kuin onkin. Jos nyt kaikki maat lopettaisi kaiken kaupankäynnin keskenään ja niin kuin kuvainnollisesti alkaisi farmaamaan omat kurkut ja tomaatit ja naudat ja jauhot ja kaikki, niin kuin kallistahan se on kuin mikä. Et enemmänkin tämmöinen valikoiva luotto maiden välillä ja sitten siihen nojaaminen niin voisi olla ehkä se kokonaisuuden kannalta optimaalisempi lopputulos. Mutta se oli ehkä se pohjustus ja sitten tuo jatkokysymys, eli kuinka pitkään jatkuu. No tässä on hauska, miten tämä inflaatiokeskustelu peilautuu myöskin tähän energiaan, että ajatellaan, että nyt tulee se piikki ja sitten se on niin kuin ohi ja jotenkin kun ei se inflaatio ollut meidän ilona tässä näin niin kuin kovin paljon viimeisen vuosikymmenen aikana, niin se on helppo ajatella, että no se tulee tuommoisena yhtenä aaltona ja sitten se vähän niin kuin häviää. Mä ehkä ihan niin kuin pörssiä, markkinoita, kaikkeen siihenkin peilaten, niin mä ehkä on kuitenkin vähän toisella kannalla, että ei se ole niin suoraviivainen se poistuma tästä näin. Ihan öljy-yhtiöt on kovasti vähän niin kuin pyytänyt hold your horses, että tämä ei ole ehkä niin kuin yhdessä kaudessa ohi, koska kuitenkin se valtava kysyntä, mikä Euroopassakin on ja Jenkeissäkin on, niin kuin sehän on ihan valtavaa vielä tällä hetkellä. Niin sitä signaalia ei tule yrityksille, että vähentäkää kulutusta. Ja sen takiahan niin kuin tämä tilanne on nyt näin kireä. Että nuo hinnat on kovin korkeat, mutta samaan aikaan sulla on valtava kysyntä, ja siellä on jonkin verran vielä tuntuu olevan ostovoimaa, koska ne ei vielä haittaa. Yritykset on antanut sille vähän niin kuin aika lisää syömällä omia marginaalejaan. Otetaan esimerkiksi Suomen pörssistä vaikka Orthex. Valtava, menikö jopa liikevoittotappiolle, jos oikein muistan, siitä, että EBITDA olisi 10% tasolla, mitä siltä odotettiin vielä ihan viimeisimpään kvartaaliin asti. Niin selkeästi yritykset nyt ottaa isoa hittiä siitä kustannusnoususta ja ei ole vielä täysmääräisesti sitä siirtänyt tai joko halunnut tai pystynyt hintoihin. Niin nyt vielä niin kuin se kysyntä on valtavasti siellä taustalla, mutta sen sijaan, että tämä pitkittyisi hirveästi, niin mä veikkaan, että se hintasignaali taloudelta, tai se kysyntäsignaali taloudelta tulee tähän. Eli jos ne hinnat pysyy hirveän pitkään hyvin
vaikeasti ennakoivalla ja korkealla tasolla. Jos näin käy, niin mun on hirveän vaikea kuvitella, etteikö se vaikuttaisi ihmisten ostoskäyttäytymiseen, ja firmojenkin kyky ottaa sitä iskua vastaan on rajallinen, ja jossain vaiheessa hekin sitten alkaa joko laskea tuotantoaan tai nostaa hintojaan siinä määrin, että kuluttaja onkin jo, että ehkä me jätän tämän hankinnan nyt tekemättä. Ja se on niin kuin ikävä sykli, jos siihen joudutaan, koska sitten tämä tilanne korjaantuu ikään kuin kysynnän kautta. Et tarjonta on vaikea tällä aikataululla saada kondikseen. Niin kuin ollaan puhuttu vielä 5, 10, 15 vuotta, että saa uuden tuotantolaitoksen niin kuin tyhjästä käyntiin, niin, niin kuin siihen yksinään luottaminen niin voi olla vähän ehkä hankalaa. Eli loppujen lopuksi tämä on kumminkin pitkä prosessi, että tämä todennäköisesti, niin kuin Jukka just kysyi, että onko tämä nyt sitten jo tässä ensi kesänä mahdollisesti ohi, niin ilmeisesti tässä nyt sitten ainakin, kaiken tämän kuuleman perusteella, niin tässä saattaa mennä vuosiakin ennen kuin tämä alkaa helpottaa. Näin voi olla, ja kannattaa varautua moneen eri skenaarioon. Mun lempilainauksia on Howard Marksin, että jos kaikki menee niin kuin sä oletat, niin sä pärjäät ihan niin kuin törkeen hyvin, mutta sitten jos kaikki menee täysin päinvastoin, niin sä silti pärjäät ihan ok. Mä itse aina vähän varpaillaan, jos joku niin kuin olisi sitten työelämässä tai sijoittamisessa tai muuten, niin on siten positioitunut, että mä oon ihan kurko, jos mä niin kuin onnistun tässä, mutta jos joku menee mönkään, niin sit mä oon niin kuin surkein lurjus, että kaikki menee niin kuin, että se on niin kuin all in siinä mielessä. Niin se on tosi vaarallista, ja sä voit olla 2, 3, 5, 10 kertaa oikeassa, mutta sitten se yksi väärin oleminen, niin se pyyhkii kaiken, mikä ei ole kovin niin kuin, kiva sitten sulle tietenkään. Niin tässä on vähän sama juttu, että kannattaa varautua, niin kuin, mä en poissulje en spektrin positiivista enkä negatiivista päätä. Mutta se, mikä tässä on niinku haastavaa, on nyt tämä volatiliteetti. Et jos ajatellaan, että sä oot yritys, joka nojaa vahvasti vaikka sähkön hintaan, niin onhan tämä ihan hirveän hankala tilanne, kun sul hinta voi olla yhtä maanantaina ja toista keskiviikkona ja 3. perjantaina. Ja ei puhuta mistään muutaman euron erosta per megawattitunti, vaan se on jotain niinku ihan all over the place. Ja tämä on niin kuin esimerkki siitä, mihin tämä markkina nyt on mennyt, mistä ei olla vielä puhuttu, niin on se, että likviditeettiä markkinalta, energiamarkkinalta on tuntunut nyt lähtevän varsin paljon, ja siihen on niin kuin luontaiset syyt, miksi näin on käynyt. Ja niin kuin pörssikursseista tiedetään, niin aina kun likviditeetti vähenee, niin volatiliteettihan kasvaa ihan valtavasti, eikö vaan? Jos sä omistat jotain pienivaihtoista osaketta, niin sehän on niin kuin, jos sä voit 1000 tai 10 tonnilla heilauttaa niin kuin 10% suuntaan tai toiseen niin kuin miljoonien arvoista firmaa, jos likviditeetti on vaan kovin kurja. Niin me ollaan nyt vähän niin kuin näkemässä samaa energiamarkkinalla. Ja erittäin hyvä aasinsilta nimenomaan siirrytään siihen, että mitä ne tulevaisuuden hinnat, eli futuurihinnat kertoo meille tällä hetkellä. Ja nyt kun ymmärretään pikkasen sitä, että minkä takia ne hinnat on noussut, mikä se on se hinnan muodostumisdynamiikka, niin mitä me voidaan sitten taas lukea näistä niin kuin sähkön futuurihinnoista, että olisi sitten se 1 year ahead hinta, mitä se tarkoittaa, voit kertoa senkin, ja niin kuin ylipäätään tämäkin on tämän päivän Helsingin Sanomista tämä futuurihinta, missä ei oikeastaan niin kuin ollenkaan selitetä sitä, että miten tätä luetaan, mitä tämä tarkoittaa, niin kerro pikkasen, että mitä tarkoittaa, kun puhutaan näistä sähkön futuurihinnoista, ja välillä puhutaan joitain kuukausia eteenpäin menevistä hinnoista, välillä puhutaan siitä 1 vuosi eteenpäin menevästä hinnasta, niin mitä tämä ylipäätään tarkoittaa? Joo, eli jos otetaan nämä tyypillisimmät hyödykkeet, vaikka sähkö tai nyt maakaasu on myöskin paljon framilla, niin näiltä eri markkinapaikoilta löytyy eri aikajaksoille futuureja. Ja jos ajatellaan niin kuin liiketoiminnallisesti, mikä niiden arvo on, niin jos sä oot vaikka, otetaan nyt se Orthex esimerkkinä, kun satuttiin siitä äsken puhumaan, niin jos heillä on hyvin sähköintensiivinen prosessi, sanotaan, että he vaikka sulattaa jotain sähköllä, niin voi olla, että jos sä oot sen yhtiön talousjohtaja, niin sä haluaisit, että ensi vuonna mä haluan tietää, että meidän sähköhinta on jotain. Sillä tasolla ei välttämättä ole nyt niin paljon väliä, mutta mä vaan haluan lukita sen, että nyt let's do it. Niin silloin, mitä tämä kyseinen yhtiö tekee, on se menee futuurimarkkinalle ja katsoo, että mitä maksaa ostaa koko ensi vuodelle semmoinen niin sanottu base load, eli tasainen tarjonta palkki sähköä. Et minä haluan ostaa X megawattituntia sähköä
tasaisena kuormana koko ensi vuodelle. Ja näitä tuotteita on hyvin erilaisia, mutta tämä on niin kuin perinteisin tämmöinen ensi vuoden baseload-hinta. Et se on niin kuin blokki vaan sähköä, jonka sä saat tiettyyn hintaan. No sitten sillä on paljon eroa, että milloin sä ostat sen tuotteen. Eli jos sä oot ollut Orthex ja sä oot vaikka nyt siinä tapauksessa tehnyt 21 puolivälissä sen päätöksen, niin toi futuuri nyt on ollut vuodelle, no tää on Q1, eli tammi-maaliskuu 23, eli tää on nyt 1 kvartaalin tämä sähköfutuuri, eli sä saat sen tietyn määrän sähköä Q1, niin sä oot maksanut siitä jotain silmämääräisesti 40 € ehkä megawattitunti. Mutta sitten jos sä oot viivästyttänyt sitä päätöksentekoa, odottanut tänne 22 alkuun, niin se on ollut jo yli 50, ja nyt sitten nähdään, että se on niin kuin paukuttanut satoja rikki. Eli tavallaan se tuote on koko ajan identtinen. Sä saat ihan tismalleen saman tuotteen itsellesi. Sä saat sen ensimmäisen kvartaalin 23 sähkön baseloadina, tasaisena könttänä, mutta sä maksat siitä eri hinnan riippuen siitä, milloin sä oot sen ostopäätöksen tehnyt. Eli nämä johdannaiset elää hinnassa ihan vastaavasti kuin mikä tahansa muukin tuote, mutta historiallisesti nämä on yleensä ollut aika vakaita, ei ole kovin mediaseksikkäitä, ei ole hirveästi otsikoita näkynyt, mutta nyt sitten kun tilanteet on alkanut vähän elää, niin nyt tietysti luonnollisestikin, kun tämä koskettaa niin monia, niin aika paljon fokusta näissä. Mutta ei se varsinaisesti sen kummoisempaa ole, mutta sitten nythän nämä vakuudet on tullut tähän kuvioon, mikä on sitten oma mielenkiintoinen pointtinsa. No nuo vakuudethan on ollut nyt otsikoissa, niin mitä tämä nyt käytännössä sitten tarkoittaa? Eli sinällään kun normaalioloissa hinnat kun ei vaihtele paljon, niin nuo vakuudet on ollut aika business as usual tavaraa, koska sä oot pystynyt hyvin vahvasti ennakoimaan, mitä tapahtuu, koska tapahtumia on ollut varsin vähän. Mitä siinä käytännössä tarkoittaa on, että jos minä olen myynyt, vaikka otetaan toi Q1-23 sähköjohdannainen, eli jos minä lupaan myydä sen sähkön sinulle, niin normaalioloissa, kun se hinta on ollut nykyistä huomattavasti alhaisempi, niin mä oon myöskin asettanut vakuuden, että jos minä jostain syystä en toimita sulle sähköä, niin sulla on sitten kuitenkin potti rahaa olemassa, jonka minä olen antanut tavallaan vakuudeksi. Niin sä voit ottaa sen rahamäärän, mennä markkinalle ja ostaa sen saman sähkön. Eli se on tavallaan niin kuin suojannut ostajaa, eli sinua. Mutta sähkömarkkinoilla on kahdenlaisia toimijoita. On puhtaita vähän niin kuin tradeaajia, johdannaiskauppiaita, kenellä ei ole mitään fyysisiä tuotantolaitoksia, millä se tuottaa se sähkö, vaan he pelkästään ostaa ja myy paperilla näitä asioita. Niin siitähän oli tämä yksi surullisen kuuluisa norjalaistradeaaja, joka paineli aika niin kuin pienistä positioista aika yhdeksi niin kuin maansa rikkaimmista henkilöistä ja vähän sitten niin kuin kosahti sen jälkeen, siitä taisi olla muutama vuosi nyt. Mutta siinä oli niin kuin esimerkki siitä riskistä, mikä on, jos sä oot niin kuin puhtaasti johdannaiskaupoilla teet ja sulle ei mitään niin kuin fyysistä omaisuutta siellä taustalla, joka voisi tuottaa sen sähkön. Niin toi on erinomainen sääntelykeino tollaisen riskin hallitsemiseen, koska sitten jos tollainen iso johdannaiskauppaa käyvä taho ei pystykään enää toimimaan ja hänet joudutaan niin kuin ajamaan alas tai tehnyt sen itse, niin silloin se sähkön ostaja yhä saa niin kuin sen, mitä hän on ostanut. Mutta se tilanne on hyvin eri, jos sä oot energiayhtiö, jolla on tuotantolaitos, koska se tuotantolaitoshan on ja pysyy, ajatellaan vaikka vesivoimalaa tai ydinvoimalaa tai tuulivoimalaa, niin jos sulla on niitä, niin se, että se sähkö tuotetaan, niin sehän on se, että sä saat sen sähkön, jonka sä oot ostanut, niin onhan se todennäköisempää tilanteessa, jossa joku omistaa ne tuotantolaitokset, eikä sen tarvitse lähteä johdannaiskaupoille niin kuin toimittaakseen sulle sen sähkön. Mutta se haaste syntyy siitä, että sääntely katsoo näitä kahta eri markkinatoimijaa identtisesti. Eli se on EU-tason sääntely, mikä on nyt tässä tilanteessa, kun hinnat on noussut näin isosti, niin johtanut siihen, että jos sä oot luvannut myydä sähköä täällä, kun hinnat on ollut matalia, mutta sitten kun se hinta on lähtenyt näin rajuun nousuun, 10x tai enemmänkin, niin se vakuussumma on myös lähtenyt kasvamaan. Eli sun on pitänyt laittaa lisää rahaa tiskiin suojataksesi sitä sähkön ostajaa. Vaikka sulla olisi ne
sähkön tuotantolaitokset siellä taustalla vakuuttamassa sitä tuotantoa, että kyllä täältä sitä sähköä tulee, enkä ole vain niin kuin johdannaiskauppias, jolla riskit on niin kuin tyystin erilaiset, koska ei ole sitä sähköä varsinaisesti hallussa, vaan on niin kuin niiden markkinoiden heiteltävänä vähän eri tavalla. Niin tämä on nyt johtanut siihen, että energiayhtiöt, jotka tekee valtavaa kauppaa täällä, normaalisti ei ole ollut haasteita, niin nyt esimerkiksi iso Itävallan suurin energiayhtiö, siellä vakuudet nousi 2,5 miljardia, he joutuu turvautumaan niin kuin kansalliseen apuun. Nyt Suomessa puhutaan ihan samoista asioista, Ruotsissa herättiin ihan samaan asiaan viime viikolla. Et nyt tämä on selkeästi niin kuin EU-tason haaste. Tämä ei ole mitenkään niin kuin yksittäiseen yhtiöön. Ja niin kuin nämä yhtiöt ei ole varsinaisesti tehnyt mitään väärää, mutta se sääntely on vaan suunniteltu normaalioloja varten. Ja nyt kun normaaliolot on vähän niin kuin historiaa tässä vaiheessa, niin nyt sen sääntelyn heikkoudet näyttäytyy. Ja se johtaa siihen, että ihan niin kuin miljardien ja miljardien suuruisia vakuuksia yhtäkkiä pitää vaan laittaa jonnekin tilille, koska sääntely sanoo niin. Ja nyt sitten ollaan miettimässä, että miten toi voitaisiin korjata siten, että se mahdollistaisi normaalimmat olot. Ja jos vielä viimeinen juttu tähän monologiin, anteeksi, niin toihan imee likviditeettiä nyt markkinalta. Eli jos sulla on hirveät riskit myydä sähköä, just sen vakuusmaksu, sä et tiedä kuinka paljon, yhtenä päivänä se on 100 000 se vakuusmaksu ja toisena se on niin kuin 1,2 miljardia tai jotain, mä nyt heitä hatusta näitä lukuja. Niin kyllähän sulla on vähän sellainen tilanne, että no haluanko mä nyt myydä hirveästi sähköä tonne markkinalle, jos mä oon vaikka joku pienempi toimija tai mulla ei ole niin kuin hirveästi rahaa, niin se on nyt johtanut siihen, että se markkina on vähän niin kuin kuivunut. Eli se on just tismalleen sitä, mitä ei haluttaisi. Nyt sitä likviditeettiä pitäisi saada sinne, mutta nämä paisuneet vakuusmaksut on niin kuin imennyt sitä varallisuutta, aiheuttanut vähän niin kuin epävarmuutta ja sitä kautta se on vähän niin kuin ei toivottu se lopputulema, mistä nyt vähän sitten sen kanssa painetaan. Ja ymmärtääkseni tämä on niin kuin siinä mielessä uudempaa sääntelyä, että on tullut vasta finanssikriisin jälkeen ja nimenomaan sitä vastapuoliriskiä poistaakseen tämä regulaatio on kehitetty tähän juuri sen takia, että se treidaa, jolla ei ole nyt tuotantolaitoksia, se sen treidaaja vastapuoli ei häviä siinä, jos se treidaaja ikään kuin menisi konkurssiin. Ja kuten sanoit, niin varmaan suurin osa näistä toimijoista, jotka tuolla futurimarkkinoista sähköä myy etukäteen, on nimenomaan näitä isoja toimijoita, joilta ne tuotantolaitokset löytyy, josta se sähkö käytännön varmuudella tulee silloin siinä kvartaalissa tai siinä vuonna, kun sitä sähköä ollaan etukäteen myyty. Et siinä mielessä se riski on hyvin erilainen, kuten kuvasit sen yksittäisen toimijan kanssa, jolla ei ole tuotantolaitosta, ja niiden toimijoiden kanssa, jolla on tuotantolaitos. Ja siinäkin tapauksessa, missä semmoinen tuottaja, jolla on se tuotantolaitos, niin menisi jostain syystä tässä energiakriisissä konkurssiin, niin se pesänhoitajahan luultavasti jatkaa sen tehtaan ylläpitoa, ja sieltä sitä sähköä tulee joka tapauksessa, että se riski on niin kuin hyvinkin pieni, jolloin niin kuin tätä regulaatiota varmaan niin kuin ehkä kannattaisi hieman muuttaa, jotta niin kuin ei odota tämmöiseen tilanteeseen, jossa kuten kuvasit, niin sitä likviditeettiä poistuu markkinoilta ja kukaan ei uskalla myydä sitä sähköä, ja kun sähkön hinta muodostuu sen kysyntä-tarjonta-balanssin kautta tuolla johdannaismarkkinoilla, niin sen takia nämä raketoi tällä tavalla rajusti ylöspäin. Toisaalta myös nähdään se, että mitä vaikka Saksan tuolla 1 vuosi eteenpäin sähkön hinnalla on tapahtunut, että elokuun alusta tuohon elokuun 25.–6. päivään se hinta nousi tosi rajusti ja sen jälkeen se romahti muutamassa päivässä. Ja nimenomaan kuvaa sitä johdannaismarkkinan epätoimivuutta tai likviditeetin puutetta myös samalla, että nähdään näin suuria heilahteluja tässä hinnassa. Ja ehkä se kysymys tässä onkin se, että miten tähän nyt kannattaa suhtautua ja miten luotettavana näitä hintoja voi pitää tällä hetkellä, kun toi niin kuin markkinahinta vaihtelee noin rajusti tuolla. Se on ihan fakta, että ne volyymit on varsin pieniä. Että se on vähän sama kuin jos sulla käydään vähäisesti asuntokauppaa versus, että sitä käydään tosi paljon. Niin on ne hinnat paljon luotettavampia silloin, kun asunnot liikkuu ja sulla on tuhansia datapisteitä, että no tämä on se hinta ja hintataso. Mutta sitten jos sulla on yksi satunnainen myynti silloin tällöin, ja sekin on niin kuin ääritilanteessa tehty, niin et sä pysty siinä niin kuin luottaa siihen hintatasoon
hirveästi. Ja se johtaa siihen, että se hinta voi hirveästi poukkoilla. Niin ei tämä eroa siitä tilanteesta juurikaan. Että ihan tismalleen sama ilmiö. Likviditeetti vähäisempää kuin ehkä normaalioloissa, jonkin sortin poikkeustilanne, joka on johtanut tähän niin kuin käytösmallin muutokseen, ja sitten se johtaa siihen, että hintavaihtelut on valtavia. Minkä takia mä olisin myöskin nojata vielä siihen aiempaan lempikuouttiin Howard Marksilta, että mä en myöskään olettaisi ollenkaan, että nämä hinnat menis jotenkin nätisti viivotinmaisesti ylös ja sitten alas ja sitten homma on niin kuin done deal, vaan tämä on niin kuin tosi aaltomaista ja tässä on niin kuin hirveästi sellaisia refleksiivisiä elementtejä, että tarkoittain, että kun tilanne muuttuu, niin ihmisten käytös muuttuu ja silloin se reaktio siihen muutokseen niin kuin koko ajan elää. Eli jos nyt ajatellaan, että saat vaikka, käytetään nyt Orthexia esimerkkinä, en tunne yritystä mitenkään erityisen hyvin muuta kuin, että huomasin, että ottivat vaan erityisen suurta hittiä tästä energiavaihtelusta, niin sen takia nyt on esimerkkinä. Niin oletetaan, että heillä nyt vaikka olisi Saksassa, ei varmaan ole, mutta oletetaan, että heillä olisi Saksassa nyt tämän hintakäyrän mukainen niin kuin laitos, joka, tämä on heille kustannus, tämä hinta, oletetaan näin. Eli jos sä oot Orthexin talousjohtaja, niin voi olla, että sä oot käynyt keskustelun teidän joukkojen kanssa, että okei, tämä trendi on todellakin jotain, mihin me tai kukaan muu ei ole varautunut. Me voidaan katsoa tiettyä hintatasoa, bluffaa, että okei, no sinne asti me voidaan tätä katsoa, mutta jos sinne tasolle päädytään, niin sitten se on niin kuin stop loss tyylisesti, että sitten me vaan niin kuin realisoidaan tilanne ja täytyy joko sammuttaa laitteet tai ostaa sitä kallista. Mutta siihen se refleksiivinen, se niin kuin miten se heidän käytös muuttuu, on se, että ei he käyttäydy siellä yrityksessä mitä todennäköisimmin, että no sitten me kiltisti odotellaan, että se hinta laskee jonnekin tasolle, missä se on ollut vaikka vuosi tai kaksi sitten, vaan he on silleen, että no, kun se tosta laskee jonkun tietyn määrän, niin reagoidaan, koska se on meille niin kuin riittävä. Meille tulee siitä ehkä jotain kipua, me siirretään siitä ehkä hintoihin osa, marginaaleista lähtee osa, mutta ei se ole silleen, että kaikki palautuu vaan vuoden tai kahden takaiseen niin kuin tosta vaan ne odotusarvot on ankkuroitunut nyt niin kuin eri tasolle, että he on tyytyväisiä jo vähempään ihan vaan vastineeksi siitä turvasta, jonka he saa, että nyt voidaan ainakin hengähtää, että ei tarvinnut lähteä niin kuin bluffaa mitään niin kuin ihan jäätäviä, koska he haluaa kuitenkin toimia ennakoitavassa ympäristössä, niin se, että he saa jonkun merkittävän kuluerän naulattua edes vuodeksi, niin auttaa firmaa, joka on kuitenkin elävä organismi, niin keskittymään asioihin, jotka siellä on muitakin operatiivisia haasteita varmasti kuin pelkästään mikä on jonkun hyödykkeen hinta, ihan niin kuin muissakin firmoissa. Niin kuin, et sen takia mä en vetäisi sellaisia viivotin ylös ja viivotin alas tyylisiä, että se on aikamoista aaltoliikettä, ja jos katsoo jotain historiallisia hyödykehintasarjoja vaikka edellisen kerran, kun tällaista vastaavaa on ollut, niin on varmaan ollut 70-luvulla, niin ei se mitään niin kuin suoraviivaa ole ollut ylös ja alas, vaan niin kuin järjetöntä aaltoliikettä. Joo, ja tosiaan musta tuntuu, että mitä pidemmälle elokuu kehittyi, niin sitä enemmän ihmiset tuolla Twitterissä jakoi tätä samaa graafia, ja vaikutti siltä, että energiahinta on niin kuin karkaamassa aivan täysin käsistä, että oikeasti siellä on pakko laittaa niin kuin tehtaita isommassakin määrissä kiinni. Nyt kun se romahti taas, niin nyt taas ollaan sitä mieltä, että mitä täällä nyt oikein tapahtuu, että eikö pidäkään sulkea niitä tehtaita, niin mitä niin kuin sijoittajan näkökulmasta voi niin kuin ajatella tästä, että tämä on näin isoa aaltoliikettä, ja just se, että mihin tämä niin kuin jatkuukaan tästä, kun mennään kohti talvea, ja ehkä se vielä niin kuin realisoituu tai konkretisoituu eri tavalla, kun oikeasti se sähkö on vielä kalliimpaa, ja tulee varmasti niitä tehtaiden alasajoja, mahdollisesti irtisanomisia ja kaikkea muuta, niin miten tällä niin kuin sijoittajan näkökulmasta pitää suhtautua tähän, ja voiko tosiaankin niin kuin luottaa mitenkään näihin hintoihin? Joo, no tässä on ehkä semmoinen analogia, mihin moni ehkä siellä ruudun toisella puolella pystyy myöskin samaistumaan, niin on vähän niin kuin sähkön kiinteähintaiset sopimukset. Et se, mikä on spottihinta, niin ei suinkaan ole niin kuin todellisuutta jokaiselle kuluttajalle tässä ja nyt. Heillä on rullaava sopimus, joka on ehkä hyvällä säkällä just niin kuin lyöty kiinni. Toki tilanne voi muuttua äärimmäisen nopeasti, mutta voi olla, että on tyytyväinen sopimukseen, joka on tehty vaikka puoli tai vuosi sitten tai muuta. Sitten joillain voi olla, että se sopimus lakkaa huomenna tai eilen tai viikko sitten tai mitä ikinä. Niin siinä on niinku tiettyä sisäistä inertiaa siinä, että se ei realisoidu kaikille kuluttajille heti. Tämä ei ole koko markkina, tämä spottihinta, joka heiluu kuin mikä. Se ei edusta kaikkea sitä kulutusta, joka siellä markkinalla niin kuin toteutuu. Siellä on paljon sopimuksia, jotka voi olla tosi lyhyitä, osa tosi pitkiä. Ja jos ajatellaan vaikka
hyvinkin pitkiä sopimuksia, niin nythän ne on niitä, mitkä aiheuttaa ehkä sitten jossain määrin, tietysti joku hyötyy isosti, mutta sitten joku voi kärsiä aika isosti, jos on niin kuin tosi pitkiä sopimuksia. Et lyhyet sopimukset on yleensä hallittavampia, mutta se on niin kuin hyvä muistaa just, että tätä ei voi ottaa sellaisenaan tätä spottihintaa tai tätä johdannaishintaa ja olla silleen, että kaikki volyymi nyt käy tällä rahalla. Mutta se toimii myöskin toiseen suuntaan. Eli vaikka tämä tulisikin tästä nyt normaalille tasolle tämä hinta, tai en nyt tiedä mikä on normaali taso, mutta jotain mitä ollaan ehkä historiassa koettu, niin ei se suinkaan tarkoita sitä, että ne kulut olisi välittömästi palautunut normaaliin, koska sitten on taas korkeammilla tasoilla tehty niitä talousjohtajien ystävällisestä pyynnöstä, niitä niin kuin, että lukittu se toimintaympäristö, että no toi on ihan ok taso meille, lukitaan toi hinta, niin ne painaa sitten X vuotta eteenpäin tai Y kuukautta. Tämä on niin kuin aika semmoinen iso dinosaurus, joka niin kuin liikkuu hitaasti, mutta varmasti tiettyyn suuntaan, ja sitten se aina vähän vaihtaa suuntaa ja muuta, mutta tämä kaikki ei näy firmojen luvuissa heti, että ei kannata odottaa, että kvartaalituloksissa jotenkin energia olisi niin kuin taputeltu yhdessä kvartaalissa. Joo, eli on niin kuin tärkeää ymmärtää se, että mikä se on se hinta, minkä se yhtiö on sitoutunut maksamaan sit energiasta, ja ne voi olla pitkiäkin sopimukset, ja voi olla toimittu siellä johdannaismarkkinalla lukitusta hintaa pidemmäksi ajaksi, jolloin nämä muutokset alkaa näkymään vähän niin kuin kotitalouksella oikeastaan niin kuin jonkunlaisella viiveellä vasta. Joo, ja jos tuon kääntää oikeastaan niin kuin, siihen, mikä vaikutus yrityksiin ja talouteen tällä voisi olla, niin tämä nyt on ehkä semmoinen, en nyt tiedä onko tämä kuinka jaettu ajatus, mutta ainakin sellainen, minkä takana itse on niin kuin helppo seistä niin kuin loogisessa mielessä, niin Eurooppa käyttää, jos nyt oikein tarkistin, niin noin 4000 terawattituntia kaasua. Se nyt on toissijasta, mikä tuo yksikkö ja volyymi on, mutta niin kuin valtavasti kaasua. Esimerkiksi Keski-Euroopassa nojataan valtavasti maakaasun polttamiseen. Ja tässä näkyykin hyvin näitä erilaisia hyödykehintoja, eli siellä on Saksan ja Ranskan sähköä ja sitten on toi tyypillinen maakaasu TTF-tuote näkyy tuossa myös. Niin se niin kuin ajatusmalli, joka mulla on niin kuin taustalla, on se, että jos toi volyymi kaasua, se koko Euroopan volyymi kaasua, oletetaan, että se kaikki eläisi niin kuin spottina, ei ole mitään pitkäaikavälin sopimuksia vähän niin kuin silottamassa ryppyjä, vaan että kaikki ostaisi aina sen kaasun siihen kunkin päivän hintaan. Niin 10 euroa megawattitunti hintaerossa tarkoittaa sitä, että kuluttajilta, yrityksiltä, kaikilla, ketkä sen kaasun polttaa, käyttää osana prosessia tai lämmitystä tai mitä ikinä, niin se on pois 40 miljardia euroa. 40 miljardia euroa. Vastineeksihan sä et saa mitään lisää. Sä saat sen saman pirun maakaasumolekyylin, jonka sä käytät. Mutta se 40 miljardia valuu jonnekin maakaasua tuottavaan maahan. Lähi-Itää, no Venäjälle ei enää, mutta niin kun maihin ehkä, missä niin kun tyypillisesti se ei valu samaan tapaan takaisin niin kun yritysten voittoihin. Mä näkisin, että aika iso osa tuosta niin kun lisää menosta, mikä nyt nousevien energiakulujen kautta tulee, niin sen on niin kuin tavalla tai toisella väkisinkin syötävä aika paljon yritysten voittoja tai kuluttajien ostovoimaa. Se ei tapahdu kerralla, mutta se tapahtuu viiveellä, ja se on aika niin kuin, ne on aika isoja volyymeja. Me käytiin itse asiassa Wernerin kanssa just Twitterissä vähän dialogia tästä aiheesta, että energiasektori ei ole esimerkiksi Jenkeissä kovin iso, noin 1500 miljardia, markkinakokona. Mutta Saudi Aramco ei ole osa tätä indeksiä. Saudi Aramco ei ole edes osa maailman MSCI World Energy Indexiä. Se on niin kuin jonkin sortin hylkiö, mikä ei ole niin kuin missään indeksissä, mutta se on isompi kuin Apple. Se on yksinään noin 2,5 biljoonaa, eli 2,5 miljardia, mikä on jo yksinään reilusti isompi kuin koko Jenkkien energiasektori. Niin jos ajatellaan, että kuinka paljon voittoja sinne valuu, ihan vaan sen takia, että hinnat on korkeampia, niin mä katsoin ensimmäisen vuosipuoliskon tänä vuonna, eli ekat 6 kuukautta, niin Saudi Aramcon voitto yksinään, liikevoitto kasvoi 72 miljardia. Puoli vuotta, 70 miljardia. Liikevaihto, 140 miljardia puolessa vuodessa. Niin no ei ole mitään ihan pikkusummia. Ja he edustaa vain 10% öljymarkkinasta. Ja se on pelkkä öljy. Sitten se on öljyn lisäksi vielä kaasu. Sitten se on vielä kivihiili.
Ja sitten jos katsoo, että kuinka paljon Aramco laittoi tästä niin kuin rahasta tavallaan niin kuin töihin, kuinka paljon ne kasvatti vaikka Capexia, joka voisi perustellusti valua takaisin vaikka eurooppalaisille tai jenkkiyhtiöille, jotka myy jotain venttiilejä tai jotain öljyteollisuuteen liittyvää varustetta, niin ne kasvatti Capexia miljardin. Niin kuin se valuu, sitten siellä tehdään jotain valtavia palatseja ja ostetaan futisjoukkueita ja tällaista, että ei se niin kuin palaudu se raha näistä fossiilisista maista lainausmerkeissä samaan tapaan EUn tai jenkkien talouteen kuin ehkä moni muu lisäkulutus. Jos sä ostat uuden iPhonein, niin se valuu aika vahvasti niin kuin jenkkeihin tai Eurooppaan tai mitä ikinä. Mutta jos sä ostat lisää fossiilisia polttoaineita, niin mä näen, että se on aika niin kuin pitkässä juoksussa se on aika pitkälti pois tästä talousjärjestelmästä, eikä sille, että se tulee mutkan kautta takaisin niin kuin 1:1. Ne on ihan valtavia määriä, mitä niin kuin vain yksi yhtiö on puolessa vuodessa saanut aikaiseksi. Niin toi on niin kuin itsellä sellainen kummitteleva ajatus taustalla, että sillä on oltava joku vaikutus. Ja nyt kun ihmiset saa uusia sähkölaskujaan, saa uusia kaasulaskujaan, niin kyllä se alkaa jo vaikuttaa ihmisten käytökseen. Okei, me ollaan nyt valuttu pikkasen tuolta Pohjois-Euroopasta tänne Keski-Eurooppaan, missä toi kriisi on ehkä vieläkin akuutimpi, niin voitko pikkasen puhua siitä, että miten nämä eri energiamuodot, mitä yleisesti käytetään Keski-Euroopassa, koska siellä tämä energiamuodot on pikkasen erilaisia kuin täällä Pohjois-Euroopassa, ja niin kuin mikä niin kuin merkitys näillä on, koska niillä on selkeästikin aika niin kuin korkea korrelaatio keskenään näillä eri energiamuodoilla, kuten tästä kuvasta nähdään. Joo, osa sitä korrelaatiota, niin selittää se, että jos yritykset tekee vaikka keskenään jotain sopimuksia tai muuta, niin voi olla, että niitä indeksoidaan toisiinsa, milloin ne vähän niin kuin se vahvistaa niitä korrelaatioita, että jos sä myyt jotain yhtä hyödykettä, niin voi olla, että sopimustekstissä sitten lukee, että sidotaan se indeksiin, jota edustaa joku, joka on historiallisesti liikkunut vähän samaan suuntaan. Niin se niin kuin selittää jossain määrin osan sitä, että menevät asiat joskus käsikädessä. Energiamuodoissa, jos yksinkertaistaa ehkä detaljeihin, se on niin kuin monituntinen setti keskustella läpi niin paljon nyansseja, mutta jos niin kuin yksinkertaistaa, niin Pohjoismaissa on tosi vahva uusiutuva, ydin, vesi, bio, nämä edustaa niin kuin valtavaa osaa siitä, miten sähkö tuotetaan, ja sitten hyvin vähäisesti on enää fossiiliset framilla, ja nekin lähinnä vaan silloin, kun on kaikista niin kuin kiperin tilanne, niin kuin nyt varmasti tulevana talvena. Mutta sitten kun mennään Eurooppaan, niin sulla on tosi erilaisia maita. Sulla on esimerkiksi Ranska. Tässä itse asiassa näkyy hyvin erikoinen tilanne, koska Ranskassa aivan niin kuin valtava osa, reilusti suurin osa sähköstä tuotetaan ydinvoimalla. EDF, valtava energiayhtiö, siellä niin hallinnoi ihan valtavaa ydinvoimatuotantoa, niin tyypillisesti siellä on ollut erittäin alhaiset sähköhinnat, koska ydinvoima on tasasta luotettavaa, vähäisesti haasteita, päästötöntä, ei ole CO2 hinta vaikuttanut ja niin päin pois. Mutta nyt tilanne, missä Saksa näyttäytyy itse asiassa niin kuin edullisempana sähköhintana, ja Saksa on taas nojaa aika valtavasti fossiilisiin. Jos mietitään, miten saksalaiset kodit lämmittää tilansa, niin vastoin kuin Suomessa sulla joko pääsääntöisesti uusiutuvaa sähköä käytetään joko suorasähkölämmitteisesti tai sitten on joku lämpöpumppujärjestelmä, joka on varsin energiatehokas, tai sitten on kaukolämpöjärjestelmä, jossa myöskin käytetään sitten uusiutuvia enenevässä määrin tai kokonaan riippuen, mistä alueesta puhutaan, niin Pohjoismaissa se lämmityskin perustuu hyvin vahvasti nyt ja lähitulevaisuudessa uusiutuvia vähäpäästöisiin, mutta Saksassa esimerkiksi se on niin kuin likimain täysin maakaasupohjaista, niin siellä se kysyntä on ihan erilaista, eli se maakaasulasku, joka tulee nyt olemaan varsin erilainen kuin vuosi 2 sitten, ja tästä nyt ollaan käyty sitä kädenvääntöä sitten Saksassakin, että kuinka nopeasti ja millä aikataululla ne kuluttajat sitten sen iskun ottaa vastaan, niin se iskee kaikkein pahiten niihin kotitalouksiin, koska se lämmitys on kuitenkin sellainen, että siitä ruuvaaminen pois niin ei ole ihan niin helppo homma. Mutta voisi kuvitella tosiaan, että se energiahinta Saksassa olisi suurempi, mutta nyt Ranskassa on ihan poikkeuksellinen tilanne. Eli tämä ydinvoima, joka on tyypillisesti äärimmäisen luotettavaa, niin nyt siellä on semmoinen tilanne, että
Euroopassahan on ollut valtavan kovat helteet, niin kuin Keski-Euroopassa muutenkin, ihan aivan ennätyshelteitä. Niin siellä joet ovat kuivuneet niin paljon, että ne vesimassat, jotka siellä liikkuu, niin ne on vähentynyt. Ja tämä vesimassa on kuitenkin sellainen, mitä ydinvoimalat tarvii tyypillisesti lauhduttamiseen, eli jäähdytetään sitä, tai se on osa sitä prosessia, että sä saat jäähdytettyä vettä. Ja sitten on ympäristösääntelyä ja muutenkinhan maalaisjärki sanoo, että et sä voi niinku kuumentaa sitä vettä ihan liikaa, koska sitten se vahingoittaa ympäristöä. Esimerkiksi jos merivesi lämpötila nousee liiaksi, ja tämä on tapahtunut Suomessakin viimeisen parin vuoden aikana, pari otteeseen. Jos meriveden lämpötila vaikka kesähelteellä nousee liiaksi, niin sääntely sanoo, että sä et voi kuumentaa sitä enää enempää. Että se haittaa sitten merieliöstöä ja muutenkin voi olla prosessitason riskejä. Niin sit sun täytyy vähentää ydinvoimatuotantoa. Niin Ranskassa on käynyt tismalleen näin. Eli helteet, kun se on liian pitkälle viety, tai niin tapahtuu, eihän kukaan vie mitään mihinkään, mutta kun helteet on liian kovat, niin se johtaa siihen, että tämä niinku varsin luotettavakin tuotantomuoto, niin se ei ole ihan omillaan siinä. Ja sitten toinen haaste on se, että Ranskassa, no siellä on vuosihuoltoja, yleensä ydinvoimaloiden ja isojen voimalaitosten huollot tyypillisesti tehdään silloin, kun sähköä tarvitaan vähemmän, mikä on siis kesäaikaan eikä silloin pahimmilla pakkasilla, niin se on niinku toinen tekijä. Mutta sitten myöskin se, että siellä on ollut korroosio-ongelmia, eli siellä on sitten havaittu, että prosessissa olevat putket tai muuta, niin ei ole pidetty niin hyvällä tasolla ehkä kuin olisi pitänyt, tai on havaittu jotain rikkoutumisia tai muuta, niin on kuitenkin sellainen asia, minkä kai ei viitti pelleillä, niin ne halutaan hoitaa kunnolla, mutta se johtaa siihen, että sitä tuotantoa on vähemmän. Niin se on johtanut tähän nurinkuriseen tilanteeseen, missä ranskalaiset on maksamassa enemmän sähköstä kuin saksalaiset, vaikka tyypillisesti se on just täysin toisin päin, koska ydinvoima normaalioloissa tuottaa edullisempaa sähköä kuin fossiilisilla poltetut, noin niin kuin jos viimeistä 50 vuotta käyttää noin niin kuin keskiarvona. Me ollaan nyt tässä niin kuin melkein tunti puhuttu ja jotenkin tuntuu siltä, että tässä tämä tilanne on vaan se, että tässä on vähän turhan monta pökälettä osunut tuulettimeen samanaikaisesti, ja siitä syystä meillä on nyt sitten näitä nousevia, että on vähän liian kuumaa kesää, on sotaa Ukrainassa ja on inflaatiota ja kaikki nämä, niin sitten ilmeisesti ne niin kuin kumminkin kaikki omalta osaltaan vaikuttaa tähän sähköhintaan, että ei ole semmoista niin kuin oikeastaan yhtä, vaan nimenomaan just se, että tämä on vaan kaikin puolin vähän huono tilanne. Toi on vallalla oleva ajatus, ja se on täysin oikein. Voi argumentoida, että kyllä monta pökälettä on osunut kyllä tuulettimeen samaan aikaan, mutta samaan aikaan otetaan ajatusleikki. Jos korot olisi nyt vaikka 5%, niin olisiko mikään näistä varsinaisesti hirveän iso ongelma? Ja mä nyt käytän vaan äärimmäistä esimerkkiä. En sano, että korkojen pitäisi olla 5 tai että se tulee olemaan 5, mutta että hinnat nousee ylipäänsä ikinä noin korkealle tasolle, niin sulhan pitää olla sitä vastaava kysyntä, joka on valmis sen maksamaan. Ja osa sitä kysyntäähän on kuluttajat, heidän maksuhalukkuus, yritykset, heidän maksuhalukkuus. Ja kun tätä ilmaisen rahan valtakautta on niin kuin kestänyt niin pitkään, ja sitten sitä on vielä boostattu niin kuin stimulusrahoilla ja ties millä veroaleilla ja kaikella muulla, niin jos se kysyntä ei olisi niin vahvaa, niin eihän tämä tilanne olisi tällainen. Et onhan tämä niinku ylikuumentuneen talouden, ja mä jopa, no tätä on vaikea ehkä todistaa, että onko se nyt, ei asiat ole näin yksinkertaisia, mutta ajatusleikkinä mä vaan itse koen, että jos korot olisi jollain pitkän aikavälin vähän normaalimmalla tasolla, niin ei nämä ongelmat olisi näin kärjistyneitä. Et vähän niin kuin kaikissa kriiseissä, niin totta kai sitten kun asiat tapahtuu, niin sä pystyt ottaa sieltä joku 5, 6, 7, 8 eri asiaa, että vitsi, että miten ne sattukin just kaikki tapahtumaan ja ne johti tähän. Mutta kun sä oot niin pitkään vähän niin kuin koetellut sen järjestelmän rajoja tekemällä jotain aivan liiaksi, että se järjestelmä venyy ja paukkuu joka puolelta. Et se on vähän niin kuin horjuva talo, jonka korttitalo, no se on ehkä vähän pahamaineinen esimerkki, mutta niin kuin, että se vähän horjuu ja sä aina vähän pistät vähän liimaa jonnekin, mutta se koko ajan horjuu ja niin kuin, mitä korkeammaksi se tulee, niin sitä niin kuin enemmän voi asiat mennä pieleen. Niin jotenkin se, että kun sä viet jonkun asian ihan liian pitkälle, kun sä rakennat liian korkeaksi sitä korttitaloa, niin kyllähän sitten väkisinkin joku asia on sitten, joka sen niin kuin selkärangan vähän niin kuin katkaisee sitten siinä tilanteessa. Et jos otetaan vaikka, en todellakaan nyt vertaa tätä finanssikriisiin, mutta jos ottaa vaikka
sen, mikä aiheutti finanssikriisin, niin ei sekään olisi ollut niin valtava iso ongelma, jos sitä ei olisi viety niin pitkälle. Että se on aina silleen, että sä voit tehdä ehkä 80 tai 90% siitä hommasta ja olla silleen, että hei, tää riittää, kiitos, nyt keksitään jotain muuta, niin se homma olisi niin kuin ihan ok. Mutta sä vähän niin kuin keskeytät ne bileet just silloin, kun ne on parhaimmillaan, mikä on se kaikkein vaikein, minkä takia sitä ei tehdä. Ja sen takia tällaisia syklejä aina niin kuin tuppaa tulemaan. Pitkähkö analogia, mutta väittäisin, että tämä tilanne ei olisi ollenkaan näin kärjistynyt, jos olisi vähän vähemmän kuuma talous globaalisti. Ja vielä jos puhutaan hetki tuosta Keski-Euroopan tilanteesta, niin miten sä näet niin kuin kaiken tämän vaikutuksen sinne, joka on vielä vahvempi kuin täällä Pohjois-Euroopassa? Eli miten niin kuin sun näkemyksen mukaan Keski-Euroopan firmat, pörssilistatut firmat tulee selviämään tästä seuraavasta talvesta ja seuraavista vuosista? Joo, mä tykkään tämmöisistä, mikä se nyt on suomeksi, tämmöinen back of the napkin laskelma, että otetaan pikku lautasliina ja rustataan siihen niin kuin ylätason lukuja, että vaikka tykkään numeroista, niin mä en tykkää desimaaleista, että mä tykkään niin kuin havainnollistavista, niin jos otetaan esimerkiksi just toi kaasu, ja mä mainitsin aiemmin, että 4000 terawattituntia EU-tasolla käytetään kaasua, ja jos siitä maksetaan 10 euroa megawattituntia esimerkiksi lisää, niin se vastaa noin 40 miljardia, mikä on vähän niin kuin firmojen tuloksesta veke, yli yksinkertaistetaan. Se ei tietenkään mene noin, mutta leikitään, että menee. Mä katsoin Euroopan Total Market Indexin, se on markkina-arvoltaan noin 14 000 miljardia, eli 14 biljoonaa, give or take, ja se yhteenlaskettu tulos on vajaa 1000 miljardia. Niin pelkästään 10 euroa megawattitunti siellä niin kuin maakaasupuolella on 40 miljardia vähemmän. Tuli se sitten kuluttajien kautta tai suoraan yrityksen kautta, mutta voidaan ajatella, että kyllä siinä joku vaikutus siihen tulokseen on. Niin se on kuitenkin jo niin kuin yksinään, mitä se nyt on, 4% niin kuin tuloksesta, niin kuin 10 euroa. Ja nyt ollaan nähty siis 200 euron muutos, mikä on siis 20-kertainen. Mutta se antaa vaan niin kuin suuruustasoa siitä, että kuinka iso isku se voi olla, jos se pitkittyy ja jos sitä ei saa välitettyä niin kuin kunnolla hintoihin. Toki firmoissa on ihan jäätäviä eroja. Joillekin energia ei ole mikään kustannus, joillekin se on yli 90% kustannuksista. Mutta jos otetaan vaikka esimerkiksi, niin kyllähän hyvä torjuntavoitto esimerkiksi Big Tech-yhtiöiltä, Microsoftit, Googlet, Amazonit, ketkä kommentoi tuossa viime kvartaalilla, mistä sitten tämä ralli vähän sai niin kuin alkunsakin, mikä tuossa nähtiin, niin kyllä siellä oli esimerkiksi kommentaaria just datakeskusten nousevista energiakustannuksista. Kuitenkin hirveitä sähkösyöppöjä, tyypillisesti niitä pyritään niin kuin suojaamaan, mutta onnistuuko se sitten on toinen juttu. Mutta just se, että jos noin isot yhtiöt erikseen nostaa, että datakeskusten vaikka niin kuin kustannukset on nousussa, niin kyllä se silloin vaikuttaa varmasti muihinkin yhtiöihin, koska noissa yhtiöissä on kuitenkin erittäin ammattimaista osaajaa, niin siellä on niin kuin omat hankintafunktiot energialle, sulla on niin kuin oma porukka, ketkä vain ja ainoastaan tekee sitä, niin he niin kuin osaa asiansa, ja sitten monessa yrityksessä vähän oman työn ohella ostellaan vähän energiaa ehkä tai uusitaan joku soppari, niin se niin kuin, ei se ole epäammattimaista, mutta se on ehkä vähemmän ammattimaista, niin sitten ne lopputuloksetkin voi olla heikompia. Niin eroja tulee olemaan ihan valtavasti yhtiöiden välillä, mutta jokaiselle niin kuin sijoittajalle ruudun takana niin ainakin toivottavasti on niin kuin hyvä ymmärrys siitä, että mitä ne omat yhtiöt, kuinka paljon ne on altistunut sille, ja katsoo, että mitä sitten johto kommentoi siitä. Et oli itse asiassa ihan hauska Harvian tulosjulkistuksessa, niin toimitusjohtaja Paju Harju kommentoi, kun häneltä kysyttiin, niin hän käänsi tämän niin kuin kokemukseksi tänne, että okei, sähköhinta on korkea, mutta ei se vaikuta, että jos teet on niin kuin perhesaunassa ja se jakaa 4 hengelle, niin ei se ole kuin, niin kuin joku euro per naama tai jotain. Hän sanoi sen niin kuin itse, että hän käänsi sen, niin kuin, että perhe ja kiva sauno ja hyvä fiilis. Ja, että niin kuin, ihan hyvä spinni, mutta kyllä mä veikkaan, että silti saunat ei lämpiä ihan entiseen tahtiin. Joo, toi kuulosti vähän keskuspankkirien puhelta 2008, kun sanottiin, tai 2007, kun sanottiin, että ei ole mitään asuntokriisiä, ennen kuin se oli oikeasti käsillä ja ei hirveästi asunnot liikkunut sen jälkeen. Mä veikkaan, että voi olla vähän sama uusien saunojen tilauksien suhteen tai niiden saunan lämpiämisten suhteen kyllä tässä niin kuin tulevana talvena, ainakin jos nuo hinnat jatkaa tuosta vielä nousua. Mielenkiintoista seurattavaa kyllä.
No nyt kun on taas kriisiä päällä, niin yleensä sitten keskuspankit tai valtio tukee sitten tätä niin kuin kriisipesäkettä. Ja nyt sitten on kuultu, että nämä valtiot alkaa tukea tätä sähkön hintaa tai sähkön ostamista ja tuottamista ja muuta, niin onko tässä niin kuin ensinnäkään mitään järkeä? Että rupeeko tämä nyt ainakin omaan korvaan kuulostaa vähän siltä, että ruvetaan keinotekoisesti taas tulee tavallaan väliin tuonne hinnanmuodostukseen, niin se aina omaan korvaan ainakin vähän särähtää. Joo, kyllä itsekin joutunut ja päässyt tätä aktiivisesti miettimään, ja en mä ole ihan varma, onko tuohon niinku yhtä oikeaa vastausta, mutta ainakin se voi jakaa kahtia, että on niinku inhimillistä kärsimystä, joka ei ole tasapuolista, ja sitten on niinku mikä on talousteorian tai kapitalismin vinkkelistä niin kuin järkevää. Ja jos nyt otetaan heti niin kuin pois pöydältä, koska niin kuin on ihmisiä ja pienyrityksiä ja muita, ketkä ihan oikeasti kärsii, ja ihan kohtuuton niin kuin taakka tulee muutenkin jo ehkä hankalaan elämään tai elämäntilanteeseen, niin toden totta niin kuin heistä pitää huolta, niin kuin Suomen kaltaisessa hyvinvointivaltiossa pidetään tyypillisesti muissakin yhteyksissä. Mutta jos siirretään se syrjään hetkeksi, ja keskitytään siihen, että mikä nyt on niin kuin kokonaisuuden kannalta järkevää, niin kyllähän toi viimeisen vuosikymmenen tämä vähän, se on tehnyt sijoittajista ja ehkä kuluttajistakin ja muista vähän niin kuin tämmöisiä Pavlovin koiria, eli tämä kuuluisa venäläistieteilijän testi, että soitat ruokakelloa, niin koira ehdollistuu sille, että hän saa ruokaa ja sitten kuolan eritys alkaa ja sitten aina kun kello soi, vaikka ruokaa ei saisi, niin kuolaa tulee koiralta, koska ehdollistuu siihen, että kun tapahtuu jotain, niin seuraa jotain. Niin nyt me ollaan viime vuosikymmenen, jos ajattelee itseään vaikka sijoittajana, niin elänyt koko sen ajan sijoittajana aikakautta, milloin aina jos joku kriisi tulee tai muuta, niin aina tulee joku taho hirveän rahakasan kanssa ja on silleen, että problem fixed. Mutta eihän se voi niinku toimia niin, koska nyt me ollaan törmätty siihen seinään, että liika raha johtaa inflaatioon, joka on johtanut tähän talouden ylikuumenemiseen, joka on osa syynä tässä kaikessa, niin kuin aiemmin yritin ainakin argumentoida. Niin nythän se täytyisi vähän tehdä eri tavalla. Miten se nyt, en ota kantaa, yksityiskohtiikin on aika paljon varmaan vielä tekeillä, mutta vaikka miten se Suomessa hoidetaan, jos ajatellaan tällaista niin kuin peittoratkaisua, että kaikki saa jotain niin kuin tukea, niin ensinnäkin mitä energiayhtiöt on niin kuin viestinyt, on, että vaikka joku alviale, niin se tullaan huomioimaan niin kuin heti, se ei tule vaikuttaa varsinaisesti hintoihin, koska kyllä se fakta on, että energia-alalla tapahtuu nyt niin valtavasti, että siellä otetaan sitä iskua. Toki sulla on muutama, jossa oikein valitsemalla valitset yhtiöitä, niin on sellaisia, ketkä hyötyy ihan niin kuin valtavasti, erityisesti Keski-Euroopassa on vaikka niin yhtiöt, jotka hyötyy ihan valtavasti, mutta niin kuin massana energiasektori, niin kyllähän siellä on enemmän niin kuin haasteita kuin, niin kuin hyötyjä tällä hetkellä. Ja hyvinäkin aikoina, niin eihän toi sektori mikään kultakaivos ole ollut. Jos sä katsot sijoitetun pääoman tuottoja energiayhtiöille niin kuin vuosikymmenien tai vuosisadan ajalta, niin ei se ole mikään niin kuin Warren Buffett sanoo, että ei tarvitse omia sanoja käyttää, niin kuin, että sä voit ehkä niin kuin pysyä vauraana energiayhtiöiden niin kuin sektorissa tai sitä omistamalla, mutta et sä niin kuin rikastu. Et ei se ole mikään sellainen, että kun se on niin yleishyödyke ja kaikki tarvii sitä ja niitä tuotteita, niin ei se on niin kuin ikinä tule olemaan hyväksyttävää, että sä teet jotain ihan käsittämättömiä voittoja, eikä se toimikaan niin, jos sä katsot yhtään pidempää aikahorisonttia. Et se on vähän ongelmallista just, että silloin kun asiat on normaalisti, niin silloin ei olla huolissaan, niin kuin, mitä ne tuotot on. Mutta sitten jos tapahtuu jotain poikkeuksellista, niin sitten niin katsotaan jotain rajoitettua aikaikkunaa, mitä ne tuotot on tai mitä ne ei ole, ja sitten keskustellaan siitä. Ja kuten todettu aiemmin, kaikki investoinnit tehdään vuosikymmeniksi, niin ei siinä joku 2 vuoden tai 1 vuoden periodi, se on niin kuin, ei se merkkaa yhtään mitään. Niin se on niin kuin syytä myöskin pitää mielessä. Mutta just se, että mihin viittasin aiemmin sillä korkokommentilla, että olisiko tämä nykytilanne se, mikä se olisi, jos korot olisi vaikka 4 tai 5% ja ihmisten ostohalukkuus eri, niin ei tämä nyt sitä ostohalukkuutta hirveästi lievennä, että kuluttajana sä oot tehnyt jonkun valinnan ja sitten se ei olekaan enää niin hyvä idea. Aika paljonhan spottisähköä ostavat kuluttajat oli aika kukkona tunkiolla niin kuin männävuodet, kun se oli tosi halpaa ja naureskeli niille kiinteille. Vähän samat setti asuntolainoissa, että no ootko sä Euriborissa vai onko sulla joku korkokatto tai jotain muuta. Vähän sellaista niin kuin nälväilyä puolin ja toisin. Niin kyllähän niin kuin joku tämmöinen vastuu myöskin sitten niistä teoista, ja nyt jälleen kerran se inhimillinen kärsimys nyt on jo
se pitää käsitellä no matter what, mutta niin kuin sen ulkopuolella, niin kyllähän pitää olla vastuu myöskin niistä taloudellisista päätöksistä. Että jos sä nyt teet jonkun, ja sä hyödyt vaikka 5 vuotta jostain päätöksestä, niin sitten kun tulee se yksi huono vuosi, niin kyllähän sun täytyy niin kuin sekin ottaa, että se on osa sitä päätöksen lopputulosta. Ja sit sä niin kuin, tavalla tai toisella, joko sä investoit itsesi ulos siitä, sä käytät vähemmän energiaa investoimalla johonkin. Ja se on itse asiassa yksi positiivinen juttu tässä kaikessa, että kun hinnat on ihan käsittämättömiä, niin kyllähän siinä tilanteessa kannustimet tehdä järkeviä valintoja energian suhteen on paljon enemmän koholla. Totta puhuen, eihän jengi ole kiinnostanut yhtään, onko valot päällä, kun ne lähtee himasta viimeiset 10 vuotta. Niin kuin ollaan tosissamme, mietitään oikeasti meidän kulutuskäytöstä, niin ei jengi ole ollut supersäästeliäs energian suhteen. Ylätasolla varmasti jossain määrin, mutta kyllä tämä on ollut aika niin kuin maton alle lakaistu asia tosi pitkään. Ja siitä tulikin just Twitterissä vähän heräteltyä keskustelua, ja itseäkin kiinnosti vähän päivittää, että mitäs nämä eri kotitalouksien tai kotitalouksista tyypillisesti löytyvät mitäs nämä nyt on, kodinkoneita, niin eri kodinkoneet ja muut käyttötarkoitukset kuluttaa, jos sähköhinta on tuommoinen, varsin korkea, mutta ollut ihan realismia tässä viime viikkoina ajoittainkin silloin, kun ihmiset on hereillä, öisin tietysti yleensä on edullisempaa sähköä markkinalla, niin kyllä siellä niin kuin pienistä puroista tulee, mutta sitten jos sulla on esimerkiksi valtava omakotitalo, mikä on suora sähkölämmitys, pitäisi ehkä vielä täsmentää, toki paljon taloissakin eroa, niin se, että sä maksat 3, 4, 50 päivässä sun lämmityksestä, päivässä, ja sä toki lämmität vielä talvella enemmän, milloin se on vieläkin kalliimpaa mahdollisesti, niin oothan sä hyötynyt tuosta ratkaisusta niin pitkään, kuin viime vuosikymmenen on ollut ehkä edullisempaa sähköä tarjolla. Mutta miksi et sä ole investoinut silloin sitten johonkin energiatehokkuuteen tai ehkä hajauttanut riskejä investoimalla johonkin, niin en mä nyt tiedä kannattaako ja onko se valtion rooli taklata kaikkien näitten, jos sä asut jossain 200 neliön niin kuin pienessä linnassa, mikä on suora sähkölämmitteinen, niin en mä tiedä, onko se valtion ja veronmaksajien asia tulla siihen niin kuin apuun, että hei, tässä sulle rahaa helpotukseksi, kun sä et nyt pärjää sun tässä niin kuin pienen linnan energiakuluista. Niin mä en ole ihan varma, onko se niin kuin reilua. Ja tässä on samaa ilmiötä mun mielestä kuin tämä finanssikriisin niin kuin moral hazard, mikä tuli pankeille. Että raapikaa hirveät bonukset silloin, kun menee hyvin, mutta sitten kun asiat menee tuulettimeen, niin sä kaadat niin kuin globaalin talouden. Niin eihän toi, niin kuin, ei toi ole reilua, että sulla on tollain niin kuin täysin toispuoleinen niin kuin riski- ja tuotto-olettama. Et hyödy vaan niin kuin sähkön valtavasta käytöstä silloin, kun se on halpaa, mutta sitten kun se on kallista, niin sitten joku rientää apuun ja niin kuin kuittaa ne. Niin mun mielestä toi on reilu. Joo, tuossa on toi esimerkki siitä, että jos valtiot tukee kaikkia jonkun hinnan alennuksen kautta, niin että periaatteessa ne hyötyy eniten, jotka myös käyttää sitä eniten, eli semmoiset kotitaloudet, joilla vaikka on suora sähkölämmitys tai muuten vaan vaikka iso asunto, missä sähköä menee enemmän, niin ne periaatteessa hyötyy sitä silloin euromääräisesti enemmän. Mutta mitä muita vaihtoehtoja voisi olla järkeviä, miten sitä voisi sitä, niin kuin, sitä sähkön hinnan nousun aiheuttamaa tuskaa lievittää. Yksi ilmeisesti, mitä ollaan poliittisesti mietitty, on jonkunlainen niin kuin sähkön hintakatto, joka olisi ehkä Euroopan laajuinen tai jotain tämän tyyppistä. Niin onko semmoisessa sitten niin kuin mitään järkeä, että ikään kuin ne pahimmat piikit saataisiin poistettua sitä kautta sieltä? Joo, tuossa on omat perusteensa kyllä ja uskoisin, että toi voisi olla järkevä. Ihan esimerkkinä vaan se, että Teksasissa on hyvin Nord Poolin kaltainen sähkömarkkina nimeltä ERCOT. Siellä markkinatoimijat samaan tapaan myy sähköä markkinalle ja sitten jotkut ostaa siihen ja hinta vaihtelee päivän sisällä. Niin siellä oli 2 vuotta sitten, sinne tuli uskomaton kylmä rintama, tämä Polar Vortex, joka oli niin kuin ihan kuin jostain Marvel-leffasta, niin kuin ihan jäätävä, niin kuin tyypillisesti osavaltio, mikä on aika kuuma, niin kuin Texas on, niin sinne tuli ihan jäätävä niin kuin kylmä virtaus. Niin siellähän niin kuin tuulivoimalat jääty, kaasuputket jääty, kivihiilikasat jääty, siellä niin kuin kaikki jääty, mikä ei ollut valmis niin kuin kylmään. Niin siellä kotitaloudet veti 2-3 päivässä niin kuin monen vuoden laskun. Siellä nousi hinta $30 megawattitunti 9,000. Eli se oli 300-kertainen. Niin silloin joka päivä edusti vuotta. Miettikää. Niin se, että sä saat, jos sä oot just niin kuin, jos sä oot just
elät kädestä suuhun, niin onhan toi ihan valtava. Siellä niin kuin firmoja meni konkkaa, siellä ihan ihmisiä menehtyi, melkein 250 ihmistä menehtyi siihen. Niin kuin, en mä tiedä, onko kaikki vältettävissä, jos jotain noin poikkeuksellista tapahtuu, tuskin. Mutta kyllä se täytyy sanoa, että niin kuin, ihan pelkästään se, että on niin kuin villasukat ja villapaidat ja niin kuin lämmintä päällä, niin se voi olla se voi olla satojen eurojen ero siinä, että vaikka sun sisälämpötila on alhaisempi kuin se on nyt. Niin kuin jos mietitään henkilökohtaista taloutta. Ja mitä enemmän tällaisia toimenpiteitä tehdään, niin sitä varmemmin myöskin sitten muillekin riittää. Eli ei tavallaan niin kuin olla se, nyt tässä on se hyvä puoli, että jos sä ajattelet vain omaa napaa, että no, kyllähän mä nyt paahdan ihan täysillä joka suuntaan, niin nyt sillä on myöskin joku hinta. No sit sä maksat siitä ihan pirusti. Ja sinällään se on niin kuin siinä mielessä ihan oikeudenmukaista. Mutta tässä on just se haaste, että sit kun vähän on lurahtanut pöksyä, niin sun olisi pitänyt jo niin kuin aiemmin käydä vähän vessassa. Energiainvestoinnit, kun ei ne tapahdu niin kuin nyt heti. Nyt vielä kun on komponenteista pulaa, kaikki energiajärjestelmät, joita sä voisit ehkä tehdä, niin et sä saa niitä silleen, että hei, saanko mä ensi viikolla? Ai meni ensi vuodelle. Ai menee ehkä vielä pidemmälle tai jotain. Niin ei se niin kuin, tää on aina haastavaa näissä, että sit kun pitäisi olla jo jotain, niin sun olisi pitänyt olla puoli vuotta, vuosi sitten jo miettimässä, että mikä voi mennä vikaan, miten mä voin varautua siihen. Mutta sellainen, mitä voi nyt tehdä tässä hetkessä ja nyt, niin on oikeasti miettiä ne suurimmat kulutuskohteet, ja sitä varten mä tein tämän visualisoinnin, että kannattaa käyttää se ajatusvoima siihen, että jos sä nyt lataat iPadin, niin se on, jos sulla iPad nyt sattuu olemaan, niin se on 2 eurosenttiä, niin kuin leivänpahdi. Niin kuin, ne on ihan tavallaan tässä kuvassa ihan sama. Että se ihan reilusti isoin on se, että kuinka lämmin sulla on sisällä, kuinka paljon sä käytät siihen energiaa, sauna, uuni, suihku, tuossa on vielä 6 minuuttia suihkuu. Mä kirjoitin tästä, tai somessa just jengi kommentoi että mä oon 1,5 tuntia suihkussa, niin on niinku itselle silleen, että toikin on niin jäätävä spektri, mitä jengi käyttää niinku kuumassa suihkusaikaa. Niin sekin käyttövesi monessa tapauksessa, niin se voidaan sähkölämmittää ja se tulee suoraan sit vastikkeiden kautta. Mutta toskin on niinku 1-2 askelta siitä, että no kun mä käyn lämpimässä suihkussa, niin en mä maksa siitä sähköstä. Sitten on silleen, missä sä asut? Taloyhtiössä. No mitä sä maksat taloyhtiölle? No vastikkeita. No mistä vastikkeet koostuu? No sähköstä muun muassa. Aivan, että se niinku, kyllä se kulu on siellä, mutta se ei tule heti. Ja jos sulla on yhtään pientä koukkua siinä, niin monelta vähän jo niinku fokus on lähtenyt ja no en mä pysty asiaan vaikuttaa. Niin nämä on kaikki sellaisia asioita, mitkä niinku vaikeuttaa vielä tätä tilannetta entisestään. Että se on täysin sun käytöksestä kiinni, mutta jos se seuraus on pienelläkin viiveellä, ja tämä on sama ongelma sijoittamisessa, vaikka sä teet oikein tai väärän asian nyt, niin se mitä tapahtuu sekunnin päästä tai tunnin päästä, niin ei välttämättä kerro vielä yhtään, että oliko se hyvä vai huono päätös. Sun täytyy oikeasti pysähtyä miettimään, että mitä tapahtuu vaikka päivän tai kuukauden tai vuoden päästä, jos mä käyttäydyn jollain tavalla. Ja jos palataan tosiaankin tuonne sijoittamiseen, nyt vedetään pikkasen vielä tämän jakson oppeja yhteen tässä. Mä oon osittain ehkä pikkasen jopa yllättynyt, että miten vähän niin kuin negatiivinen fiilis mulle tuli tuosta energiakriisistä siitä, että tämä ei olekaan ehkä niin nopeasti ohi kuin olisi ehkä toivonut. Että tässä voidaan olla niin kuin pidemmässäkin energiakriisissä, joka tosiaan voi pidemmälläkin tähtäimellä vaikuttaa sitten yrityksien tuottoihin, kuten kuvasit tuossa hyvin esimerkkien ja laskuharjoitusten kautta. Et niin kuin etenkin Eurooppaahan tämä vaikuttaa ihan eri tavalla. Et jos katsotaan, niin euro tänään osui taas niin kuin vuoden alimpaan suhteessa dollariin, eli ollaan valahdettu tuonne pariteetin alapuolelle jo. DAXi kyntää tuolla vuoden pohjissa suurin piirtein tällä hetkellä. Et kun vertaa tuonne SP500 puolelle, niin se jenkki-indeksi on kuitenkin niin kuin selkeästi niin kuin paremman näköinen kuin mitä täällä Euroopassa on. Niin haluatko itse pikkasen vielä niin kuin vetää yhteen sitä omaa markkinanäkemystä, ja ehkä siinä voi erottaa sitten Euroopan ja jenkit erikseen, sekä sitten, nyt kun ollaan puhuttu ehkä aika negatiivisia asioita, niin hakee jotain niin kuin sijoitusmahdollisuuksia, mitä tämä energiakriisi sitten avaa. Joo, no ne, ketkä mua ehkä enemmänkin seuraa, niin tietää, että mä aina keskityn eka riskeihin ja sitten mahdollisuuksiin, että siinäkin mielestä on ollut ehkä looginen, että en innostu eka tuplauksista, triplauksista ja sitten mietitään, että oliko jotain riskeikin, vaan mieluummin toisinpäin. Siinä mielessä tämä käy oikein hyvin tällä lailla. Mutta siis varmuuksiahan ei ole. Se on niinku eka ihan tärkeintä, että tämä voi hyvinkin olla ohi hyvin nopeasti, mutta haluan vaan niinku korostaa, että kannattaa niinku varautua siihen, että ei ole.
koska nämä on niin valtavan isoja muutoksia. Jos kysyntä nopeasti lähtee laskuun, yritykset vähentää tuotantoaan, ja se aiemmin se niin kuin positiivinen, mikä se on wealth effect, eli jos sä koet, että sun omaisuusarvo kasvaa, sun kurssit nousee, sun asunnon arvo nousee, sun palkat nousee, kaikki on paremmin, niin sähän kulutat enemmän. Mutta jos se kääntyy toiseen suuntaan, niin se voi ratkaista tämän yllättävänkin nopeasti, että energian kulutus vaan niin kuin järjestelmätasolla on paljon pienempää. Niin se voi niin kuin yllättävän nopeastikin purkaa tämän. Mutta toihan ei ole lähtökohtaisesti taloudelle tai osakkeelle hirveän hyvä juttu, mutta se voisi niin kuin ratkaista se aika nopeastikin. No sitten toinen kysymys on se, että kuinka paljon on jo hinnoissa, niin kuin näytit näissä, niin se ei riitä, että sä oot oikeassa tai väärässä sen suhteen, että mitä tapahtuu, vaan myöskin, että no, kuinka paljon se poikkeaa markkinan olettamasta ja sitten, että no, tuut sä hyötymään siitä ja milloin se tapahtuu ja niin päin pois. Sinälläänhän pahaa on jo mukana aika paljon ja edellisen kerran, kun vierailin täällä 8 kuukautta sitten joulukuussa Tonttulakissa, niin mä olin silloin niin kuin tosi varovainen ja Sharevillessä mun niin kuin salkku on ihan julkinen, niin sinällään pystyy katsoa, että mitä siellä tapahtuu. Mutta siis niin kuin, mä oon ylläpitänyt minun noita salkkusuojauksia, eli käytännössä mun salkku on muuttumaton sitten vuoden takaisen. Että se on niin kuin ihan aika flättiä vetää, koska mä en ole halunnut luottaa siihen, että lisää nousua tulee, ja jos laskua tulee, niin mä siltikin niin kuin pysyn aika tasaisena. Ja se on ollut varsin hyvä päätös, koska nyt on ollut henkisesti tosi helppoa, ja on myöskin varautunut siihen, että kaikkea ei ole vielä mukana. Erityisesti siitä, mihin mä perustan ton. Edellisessä jaksossa silloin 8 kuukautta sitten mä olin huolissaan sijoitusvelan kovasta käytöstä. Se löi silloin ihan täysin uusia ennätyksiä, ja silloin se teesi oli, että tämän täytyy purkautua ainakin. Se on itse asiassa nyt tapahtunut. Se ei ole vielä niin kuin kriisilukemissa, mutta sieltä on niin kuin tultu, se on nyt lähtenyt kutistumaan, kun se oli silloin vaan niin kuin ihan eksponentiaalisessa nousussa. Se on niin kuin yksi selkeä. Toinen, mitä mä nyt seuraan vahvasti, niin on just, että miten noi tulosennusteet elää. Nyt vähän tuntuu olevan aika iso ero siinä, mitä niin kuin jengi keskusteluissa olettaa ja mitä analyytikot olettaa niin kuin indeksitasolla. Niin nyt siellä vasta on alettu tekemään korjauksia, että no ehkä ne ei tulokset kasva niin paljon vaikka tänä tai ensi vuonna tai siitä eteenpäin. Niin mun mielestä siellä on aika vielä paljon niin kuin savottaa. Mutta voiko tulokset kasvaa ensi vuonna, jos erotetaan taas Euroopat ja jenkit? Kuitenkin tuloskasvua ennustetaan ja nyt kuitenkin tänä vuonna ollaan taas ennätystuloksissa, niin voiko ne vielä ensi vuonnakin kasvaa ottaen huomioon kaiken, mitä tässä nyt tapahtuu ympärillä? Siis tietenkin voi. Mä en ole ihan varma, näinkö mä Charlie Billellon twiitissä tänne, että vuoden takaisesta olisi tulokset jopa nyt laskenut. Joo, nyt vuoden takaiseen, jos vertaa GAAP-tuloksia, niin ne on laskenut muutamia prosentteja tosiaan vuoden takaa, mutta niin kuin ensimmäistä kvartaalia, kun paukutettiin ennätystuloksia vielä, niin se koko vuoden tuloskertymä on kuitenkin suurempi varmasti tänä vuonnakin kuin viime vuonna, jolla ei tämä loppuvuosi nyt ihan täysin lässähdä tässä. Mutta tosiaan ensi vuodelle ennustetaan kuitenkin taas sitten niin kuin ennätystuloksia tämän vuoden niin kuin ennätyksen jälkeen. Et siinä mielessä niin kuin analyytikot ainakin konsensuksena näkee tilanteen ei lainkaan niin ehkä niin kuin pimeänä kuin tässä jos niin kuin tarkastellaan kaikkia näitä kriisejä ja mitkä ne vaikutukset on, niin kuitenkin sitten se kokonaisuus jäisi vielä sinne plussan puolelle tuloksien kannalta, ainakin jenkkien puolella. Euroopassa tilanne on sitten ehkä pikkasen erilainen vielä. Kyllä. Joo, jenkkejä tulee ehkä enemmän muutenkin itse seurattua, mutta mun on hirveän vaikea uskoa, että toi niinku laskevat GAAP-tulokset jää tohon, että ne käy nätisti 2% miinukselle ja sitten jatketaan niinku nousua. Etenkin huomioiden kaikki nämä, miten kuluttajat käyttäytyy, miten toimitusjohtajat siellä puhuu kyselyiden perusteella, miten nämä energiahinnat, niin kuin on puhuttu, niin alkaa valua sinne marginaaleihin. Niin jotenkin tuntuisi vähän liian mukavalta, että se olisi semmoinen koronatyylinen, että käydään siellä ja nyt kaikki on taas hyvin. Että ei siinä ole mitään normaalia sellaisessa. Että siinä mielessä mä poikkean siitä, mikä ennuste on nyt, mutta en poissulje sitä, että voi, että mä oon niin kuin suojautunut optimisti, sanotaanko näin, että kyllä mulla osakkeita salkusta löytyy. Ja se on niin kuin positiivinen juttu tässä, että vuosi sitten mä olin aika epätoivoinen niin kuin osakepoiminnan suhteen, koska se oli vaan niin kuin törkeän tylsää, että kun katsoi firmaa ja muodosti itse mielipiteen sen arvosta ja sitten kävi katsoa, että no missä se treidaa, niin juman kautta se siellä oli aina niin kuin 100% eroa, että tämä on niin kaukana siitä, mitä mä ikinä maksaisin tästä. Mutta nyt alkaa löytyä, että hei, että nyt on ostomääräyksiä koko ajan vetämässä ja tehnytkin jo jotain, että lähtenyt jo sitä 30% käteiskassaa, mikä oli vuodenvaihteessa, niin lähtenyt pienimuotoisesti jo purkamaan opportunistisesti, mutta en suinkaan kaikkea. Ja salkkua yhä suojattu. Et se on niin kuin selkeä iso
osakepoimijalle niin kuin plussa, että nyt on paljon enemmän mahdollisuuksia kuin vuodenvaihteessa. Et silloin kaikki tuntui koko ajan toimivan, kunhan vaan heitit niin kuin tikkaa tauluun, niin kaikki tuntui menevän aika hyvin. Tai no ehkä 21 alussa oli ehkä enemmänkin sellainen fiilis, mutta tiedätte hyvin, mitä meinaan. Mutta sitten vielä niin kuin talousmielessä optimistisesti ajatellen, niin kyllähän tässä niin kuin Euroopalla on hyvä mahdollisuus ensinnäkin hitsautua paremmin yhteen, niin kuin on tehty jo. Toki on vähän siellä täällä sitten tällaisia niin kuin, ikäviäkin kannanottoja ehkä, mitkä ei vie siihen rakentavaan suuntaan, mutta jotenkin nyt on ainakin yhteisesti tiedostetaan, mikä tämä haaste on ja minkä parissa ollaan. Niin aina tällaisessa niin kuin, on mahdollisuus hitsautua ihan eri tavalla yhteen, ja se on niin kuin, tosi hienoa. Sitten toisekseen, nyt viimeistään tämä on semmoinen triggeri firmoille ja yksityisille kuluttajille ja kelle tahansa, niin tehdä järkeviä, niin kuin energiamielessä järkeviä investointeja. Et nyt sun ei tarvitse miettiä, että no, onko se nyt 1 vai 2 euron megawattitunti hinta, niin että se ei niin pienistä kiinni, teenkö mä jonkun energiainvestoinnin vai en. Nyt se on niin kuin, rätti on niin kuin kasvoilla, että energiahinnat on nyt jotain ihan muuta kuin aiemmin, että mikä on pieni raha, jonka laittaa töihin siten, että sä säästät siinä. Niin kyllähän tällaiset investointimahdollisuudet, nämä on nimenomaan sitä, mikä parantaa tuottavuutta. Jos ajatellaan, että noita investointeja kotitaloustasolla tapahtuu laajamittaisesti ympäri Eurooppaa, niin jokainen kuutio maakaasua vähemmän, mitä tuodaan fossiilimaista tai öljyä tai kivihiiltä, niin kaikki se rahahan jää niin kuin, ei nyt ihan kaikki, mutta miltei kaikki jää niin kuin EU-rajojen sisäpuolelle. Sä ostat eurooppalaista osaamista, sä ostat eurooppalaisia komponentteja, että se raha jää enemmän ja enemmän niin kuin sinne talousalueen sisälle sen sijaan, että se valuu jonnekin niin kuin ulkopuolelle. Niin kyllä mun mielestä se on niin kuin lähtökohtaisesti hyvä. Ja sehän kasvattaa omavaraisuutta sen sijaan, että sä nojaat jonnekin talousalueen ulkopuolelle, missä on aina omat riskinsä, niin sulla on enemmän niin kuin rajojen sisäpuolella, mitä hyvää tehdä ja saada aikaiseksi. Mutta siihen mä en myöskään usko, että jokainen valtio alkaa tekemään ihan pelkkää omaansa, että se, en pitäisi siitä kehityssuunnasta itse, mutta mielenkiintoista seurata kaikkia näitä keskusteluja. Onko jotain tiettyjä sektoreita tai firmoja, missä sä nyt niin kuin näet nimenomaan tämän niin kuin kriisin myötä tulleen niin kuin parempia mahiksia? Sanoit, että silloin vuodenvaihteessa niin olit varovainen ja nyt niitä mahdollisuuksia on tullut, niin onko jotain, sä sanoit, että olet jotain ostanut, niin mitä ne on ja onko joku tietty sektori nimenomaan, mikä kiinnostaa tällä hetkellä? Joo, itse asiassa vähän reflektoi, mitä koronapaniikin aikaa, silloin mä otin semmoisen päiväkirjan itselleni, että aina jos mä opin tai tulee joku havainto, sellainen aha-elämys, mä pistän sen ylös, niin se on ollut itse asiassa ihan hauska niin kuin palata siihen, että mitä mä ajattelin silloin, ja mä silloin rustasin sellaisen jutun ylös, koska ostin silloin Booking.comia, joka on siis matkavälittäjä koronapaniikissa, että jos on tällainen kriisi päällä ja se keskittyy johonkin osa-alueelle, niin ei ole ehkä aina paras idea mennä just sinne niin kuin myrskyn silmään, mikä on niin kuin just sen niin kuin kriisin keskiössä, koska yleensä se asia politisoituu, ja sitten se ei ole enää sen niin kuin firman omissa käsissä, että mitä tapahtuu. Tippuuko jostain rahaa vai annetaanko vai muutetaanko sääntöjä vai muuta. Niin se ei ole ehkä sellainen, mitä mun mielestä, niin kuin, missä sijoittajan ehkä välttämättä kannattaisi olla aktiivinen. Et sulla voi käydä tosi hyvä säkä, ja sitten ne liikkeet voi olla aika valtavia, mutta sitten taas samaan aikaan, kuinka paljon se on se yrityksen omaa ansiota, kuinka paljon ne on niin kuin kuljettajan ratissa, ja sitten taas vastaavasti, kuinka paljon se sijoittaja voi niin kuin vaikuttaa siihen. Niin vähän sama, mitä Puttosen Vesa sanoi haastattelussa just tuossa, oliko Talouselämä vai Arvopaperi taannoin, niin viime viikolla, niin oli just, että just tämä niin kuin poliittisen riskin suuruus on niin valtava, niin mä en ehkä itse niin kuin keskittyisi sinne, missä se kriisi on niin kuin pahimmillaan, antaa sen, niin kuin, kyllä siellä ratkaisut löytyy ja se tilanne rauhoittuu ihan niin kuin ajan yli, kyllä nämä kriisit tulee ja menee. Mutta sitten jos mietitään, missä niitä mahdollisuuksia on, niin no mielenkiintoinen mahdollisuus ehkä vielä sijoittamisen ulkopuolella, niin huomannut, että suora- ja sähkölämmitteisiä taloja on ollut aika paljon myyntilistoilla, niin itse kun asun vuokralla, niin opportunistisesti varmaan tulee katseltua, että jos siellä on mielenkiintoisia löytöjä, se nyt oli ehkä vähän tämmöinen sivujuonne vaan, mutta sitten on paljon yhtiöitä, joilla ei ole välttämättä lainkaan altistusta energiaan, niin se, että kun taantumariskiä vaikka hinnoitellaan pörssiin, niin kuin enemmän tai vähemmän nyt ollaan jo tehty, niin Euroopassa kuin Jenkeissäkin, ja indeksit tulee alas, niin kyllähän kaikki yhtiöt siihen reagoi. Ja sitten jos sulla on yhtiö, jolla ei ole käytännössä energiakustannuksia,
ja sitten se on vielä vaikka vähän markkinakooltaan pienempi, eli kun on likviditeettiä vähemmän, niin sitten taas hinnat heiluu, niin muutama yhtiötä, mitä itse olen ostanut, niin tosi hyviä ostopaikkoja löytynyt, esimerkiksi Red Violet-niminen yhtiö, hyvin pieni, ja itse asiassa mun pienin positio tällä hetkellä, mutta ostomääräyksiä odottamassa, niin he käytännössä tarjoaa tällaista niin kuin taustatsekkausdataa, jos sä oot vaikka kiinteistövälittäjä ja tapaat jonkun tuntemattoman ihmisen, niin sä saat tsekattua, että onko se niin kuin turvallista tavata tämä ihminen kahden kesken ja käydä asuntonäytössä. Vastaavasti he tekee samanlaisia niin kuin datapalveluita sitten myöskin niin kuin velkojen keräämiseen ja tällaiseen. Eli he niin kuin parantaa ihmisten turvallisuutta datalla. Niin jos nyt taantuma tulee, niin ikävältäkin kuin se kuulostaa, mutta kyllähän silloin niin kuin esim. Velkojen periminen kasvaa, niin heidän palvelulle on enemmän kysyntää. Heillä ei ole mitään energiakustannusta. Niin sinällään niin tuossa ne mahdolliset riskit, joita voi tulla, niin toki kysyntä voi laskea, mutta noin niin kuin yhtiönä niin on se ihan eri tavalla altis nyt näille riskeille, mistä puhutaan paljon, kuin joku yhtiö täysin niin kuin energia-alan keskiössä. Se vaikka yhtenä. Toinen, Vontier-niminen yhtiö, monialayhtiö, mutta käytännössä mitä he tekee on huoltoasemien maksupäätteet. Niin kun tuli tästä kriisistä nyt mitä vaan, niin kyllä niin kuin autoilu on ihan perushyödyke. Ihmiset tulee autoilemaan, erityisesti Jenkeissä. Vaikka sähköistyy, niin siltikin on latauspisteitä, joissa myöskin pitää maksaa. Niin tämä yhtiö on positioitunut niin kuin molempiin maailmoihin. Myöskin autopesuun, että jos sä käyt tankkaan, sä varmaan myöskin peset auton. Niin supertylsä ja epäseksikäs business, äärimmäisen houkuttelevasti arvostettu, opportunistinen johto, joka käy ostaa omia osakkeita nyt kun on ollut paineessa, vähän analyytikkoseurantaa, paljon tällaisia asioita. Mun mielestä on hirveän tärkeää, jos sä omistat jotain, niin pitää ymmärtää, miksi joku muu on myynyt ne osakkeet. Et jos et sä tiedä sitä, niin sitten sua ehkä koijataan siinä. Niin riittävästi, kun noita asioita tulee, että miksi muut on ehkä myymässä jotain osaketta, ja löydät ne syyt, miksi sä sait just ne niin halvalla omasta mielestäsi, niin jos sä oot ne saanut itsellesi perusteltua, niin silloin on ihan hyvä paikka. Niin nämä on kaksi ihan vaan esimerkinomaista yhtiötä. Jos katsoo, kuinka moni Nordnetissä omistaa niitä, niin ne on YKK, NVQ 7 tai 20. Sitten vertaa johonkin Revenioon tai muuhun, mitä on 10 000 omistajaa, niin ei siellä montaa silmäparia niissä yhtiöissä ei edes ole. Että ne on ihan vaan tämän oman niin kuin taustatyön ja tutkimuksen niin kuin seurausta, että niistä on kiinnostunut. Mutta ei mulla ole mitään takeita siitä, mitä niille käy. Ne on vaan omien filttereiden läpi mennyt toistaiseksi. Varaan oikeuden muuttaa mieltäni huomenna, mutta tyypillisesti, jos mä jotain ostan, niin se on 5 vuodeksi plus. Että sit pitää niinku tosi pahasti osua. Ja omat hassini on myöskin mulla on kokonainen kirja niitä täynnä kirjoitettu niitä vikoja ja tai mokia ja niiden jälkeen tullut enemmänkin, mutta niinku tärkeämpää on, että se niinku prosessi on looginen ja siitä voi oppia jotain. Ja vaikka mokaakin, niin siitä, niin kuin teilläkin oli hyvä jakso, tuossa just pari jaksoa takaperin, niin mokathan on tosi hyviä investointeja. Et ei ajattele niitä vaan menetettynä rahana tai pääomana, vaan että se on niinku investointi siihen, että sä et tee enää samaa virhettä uudelleen. Jos käsittelee asiaa niin silloinhan sä aina vaan investoit niin kuin hyvä kasvuyhtiö ja tuotot seuraa sitten perässä. Kiva kuulla, että jotain positiivistakin löytyy, muuten ehkä hieman negatiivissävytteisen jakson tähän päätteeksi. Ja mielenkiintoista kanssa, että tosiaankin se sun varovainen positiointi, joka muuten on osoittautunut erittäin hyväksi positioksi tälle vuodelle, niin olet alkanut löytää pikkuhiljaa kuitenkin ostettavaa tuota pörssistä. Ja eiköhän me tehdä niin, että siinä vaiheessa, kun sä purat suojaukset ja laitat kaiken sen käteisen töihin tuonne markkinalle, niin tuut 3. kerran sitten kertomaan, että milloin on se Heikin vihreä valo hypätä 100% takaisin tuonne osakemarkkinoille. No joo, ehkä silleen vaikka yli vuosikymmen tässä 12 vuotta tulee täyteen omaa salkkuhistoriaa ja tarkasti seuraa, miten sillä menee, niin se on hirveä sääli, että pääosa kuulijoista ja tekin olette tuntenut mut niin kuin viimeiset 2 vuotta, mikä on ollut tosi poikkeuksellista aikaa. En ole aina ollut tavallaan näin varovainen, että tämä on ollut niin kuin siinä mielessä tosi, että ihmisillä on ehkä vähän vääräkin kuva siitä, että olisi niin kuin aina jatkuvasti vaan niin kuin varovainen, aina vaan riskit edellä ja muuta. Se on hyvä peruslähestymistapa, mutta on ollut paljon vuosia alkuaikoina, milloin on ollut tosi innoissa, että hei, onpa halpaa ja hyviä firmoja ja tämä on niin kuin vähän helpompaa kuin ehkä ajattelin, että se on, mutta kyllä varmasti niin julkisesti kyllä teen sitten Twitterin puolella ainakin niin
esitän kantani hyvin selkeästi sitten, jos koen, että nyt on hyvä hetki purkaa suojaukset ja painaa all-in ja ehkä jopa vivullakin sisään, että todennäköisesti silloin on aika punainen päivä, kun niin tapahtuu, mutta voi olla, että missään mahikset, voi olla, että en, mutta toivottavasti pääsen tosiaan silloinkin vielä mukaan, niin esittää myöskin valoisempaa settiä. Näin toivotaan. Tähän loppuun voisit vielä pikkasen puffaa ittees, eli miten sut löytää tuolta Twitteristä ja miten voi oppia lisää tuosta sun sijoitusprosessista ja niistä virheistä, mistä sä oot oppinut. Joo, kiitos tosiaan mahdollisuudesta. Eli tosiaan 2020 helmikuussa kuukausi ennen koronapaniikkeja, niin tuli kirja ulos Tähtäimessä osakkeet. Se löytyy ihan fyysisenä kopiona, 3. painos on nyt tulossa ja löytyy kirjakaupoista myöskin äänikirjana Storytel, Nextory. Jos on englanninkielisiä frendejä tai tykkää mieluummin oppia englanniksi, niin löytyy Considering Stocks, joko multa henkilökohtaisesti tai sitten Amazonin kautta ihan globaalisti saatavilla. Ja sitten vielä myöskin teaserinä, niin nyt on alkanut tekemään sen kirjan pohjalta tällaista viihdyttävää, mahdollisimman ytimekästä sijoittamisen verkkokurssia tai osakepoiminnan verkkokurssia, eli valitaan yksi osake itselleen mieluinen ja sitten tavallaan niin kuin rakennetaan se ajatusprosessi niin kuin palanen kerrallaan lähtien ihan siitä, ettei tarvitse tietää sijoittamisesta mitään, niin tarkoitus on käyttää erittäin paljon aikaa tehdäkseni aika tiivis paketti, milloin on selkeä alku, selkeä loppu, niin toivottavasti jengi innostuu siitä ja ainakin ensireaktiot ekoille matskuille on ollut varsin positiivisia, mutta pidetään vielä vähän vakaalla. Loistavaa, kuulostaa mielenkiintoista. Tosiaan kiitos paljon vierailusta jälleen kerran. Taisi tulla aika pitkä jakso, ehkä TC:n historiaa pisin luultavasti, mutta voi sanoa, että oli kyllä paljon asiaa, paljon mielenkiintoista asiaa ja tästä oppi kyllä itsekin taas tosi paljon, eli kiitos siitä, että kun tulit paikalle. Tosi paljon kiitos teille ja myöskin kuuntelijoille, että jaksoitte olla mukana. Tämä on kiva aina, kun me saadaan tänne vieraita, jotka on viisaampi, kun mekin opitaan joskus jotain. Tämä on vähän tylsää, että mä aina viikosta toiseen kahdesta, ja pitäisi mekin ottaa enemmän vieraita. Älkäs nyt, joka jakson katsoo aina vesikielellä, kun tulee ulos. Kiitos. Kiitoksia Heikki sulle, ja katsojat siellä kameran toisella puolella. Muistakaa pistää peukkua, jos tämä jakso oli sun mielestä hyvä. Pistäkää kanavaa tilaukseen, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Kommentoikaa, oliko tämmöisessä jakson mitään järkeä. Tämä oli tosiaan niinku perjantaitakin pidempi jakso, mutta me jatketaan ensi viikolla taas todennäköisesti ihan normaalia tapaa, eikö näin? Näin tehdään. Yes. Ei muuta kuin hyviä treidejä. Morjes. Moi moi.